No niin, tervetuloa, lämpimästi tervetuloa kaikille. Minun nimi on Minna Hökkä ja toimin tämän illan juontajana. Ja ihan ensimmäisenä haluan kiittää Jaana Pesosta, joka on meille antanut nämä kauniit runot katsottavaksi tähän alkuun. Kiitos sinulle. Myöhemmin kuullaan vielä vähän Jaanan ja Miikan musiikkiakin. Mutta nyt katkaisin nämä kauniit runot ja siirrytään päivän ohjelmaan. Eli tästä lähdetään eteenpäin. Eli kiitos siitä, että olet meillä täällä kuuntelemassa. Tänään vietetään kansainvälisen palliatiivisen ja saattohoidon päivän avointa yleisötilaisuutta. Tässä meillä on meidän päivän ohjelma teille ensimmäisenä nähtäväksi. Eli meillä on täällä puheita asiantuntijoilta, meillä on musiikkia, meillä on paneelia ja paneelin jälkeen teillä on mahdollisuus keskustella asiantuntijoiden kanssa. Palataan siihen ohjeistukseen vielä sitten hieman lähemmin, kun sen aika on tulossa. Ja ihan tähän alkuun haluan teille pikkusen kertoa siitä, että miksi tätä päivää nyt vietetään. Eikä kansainvälisen palliatiivisen hoidon ja saattohoidon päivää on vietetty nyt 19 vuoden ajan. Ja näette tuon kartan tuossa vieressä, missä näkyy meidän maapallomme. Ja kaikki nuo punaiset täpät kertoo siitä, missä kaikkialla tätä päivää vietetään. Eikä tämä vietetään ihan kansainvälisesti hyvin monessa eri maassa. Ja miksi tätä vietetään? Niin sitä vietetään siksi, että edelleen meillä on varsinkin kansainvälisesti katsottuna kehittämistä palliatiivisessa hoidossa. Palliatiivisen yhdenvertainen saatavuus ei ole itsestäänselvyys monessa maassa. Suomessa kansainvälisesti suhteutettuna tilanne on kohtuullisen hyvä, mutta on tärkeää silti myös meillä Suomessa tuoda palliatiivisen hoidon ja saattohoidon ääntä kuuluviin. Tavoitteena on nimenomaan se, että me saadaan lisää tietoa siitä, mitä palliatiivinen ja saattohoito on. Koska palliatiivinen hoito on kaikkien ihmisoikeus, riippumatta diagnoosista, riippumatta iästä. Lisäksi sitten, jos katsotaan tätä vuotta, niin meidän tämän vuoden teema on myötätuntoiset yhteisöt. Silloin puhutaan ilmiöstä, jossa meistä ihan jokainen voi olla osa sitä myötätuntoista yhteisöä, joka tuo sitä hyvinvointia meidän kuoleville potilaille. Meillä jokaisella voi olla, olemme sitten ammattilaisia tai sitten kansalaisia, niin rooli tämän asian toteuttamiseen. Eikä siitä on tämä päivä tehty näistä elementeistä. Ja miten se näkyy täällä Suomessa? Meillä on ollut hyvin monenlaisia tapahtumia. Meillä on suunnattu tapahtumia myös ammattilaisille. Meidän tämän vuoden teema on ollut Tunnetko potilaasi -kampanja, jossa me yritetään ja pyritään motivoimaan ja saamaan aikaiseksi oikein semmoinen kunnon kokonaisvaltaisen oirehoidon kampanja, että jokainen tarkastelisi, miten minun potilaani voi. Ja lisäksi järjestetään näitä kansalaistapahtumia. Niin kuin näette, tuossa on pitkä lista erilaisia paikkakuntia, missä nyt yhtä aikaa tätä kansalaistapahtumaa vietetään. Ja aika monella paikkakunnalla myös näkyy tämä sama tapahtuma, jossa ollaan nyt täällä Helsingissä. Eikä terveisiä kaikkialle Suomeen, jos olette siellä linjojen päässä. Ja tässä muodossa, muistaakseni nyt Petra ehkä paremmin muistaa, että onko 3 vuotta järjestetty eri yhdistysten ja hankkeiden yhteistyönä tätä kansainvälistä päivää, niin varmaan 3 tai 4 vuotta. Ja mukana järjestämässä tässä on Suomen palliatiivisen hoidon yhdistys ja Suomen palliatiivisen lääketieteen yhdistys asiantuntijayhdistyksinä. Lisäksi meillä on tänä vuonna FinPal-hanke, joka on tuonut sitten vahvasti kaikki sosiaali- ja terveysalan eri
alueet mukaan tämän tapahtuman järjestämiseen, koska sen hankkeen tavoitteena on nimenomaan palliatiivisen hoidon palveluiden kehittäminen. Ja tässä hankkeessa, tässä FinPAL-hankkeessa toimin minä projektipäällikkönä vastaamassa Pohjois-Suomen asioista, eli lennähdin sieltä pohjoisesta eilen tänne maalaismaisemista tänne pääkaupunkiseudulle. Lisäksi meillä on meidän palliatiivisen hoidon ja palliatiivisen lääketieteen tutkimusverkosto mukana näitä kansalaistapahtumia järjestämässä. Eikä näillä saatesanoilla kutsunkin sitten teidät kaikki tervetulleeksi tähän meidän yhteiseen tapahtumaan. Ja seuraavaksi pääsemme kuuntelemaan musiikkia, eikä toivotan erittäin lämpimästi tervetulleeksi Jaana Paasosen ja myöskin Janna Paasosen ja Miika Vintturin. Tervetuloa. Suuri kunnia saada olla täällä tärkeässä tapahtumassa mukana. Me esitetään 2 sävellystä. Sun aika mennä on ensimmäinen laulu ja toinen on Pidin susta kiinni. Nämä molemmat on kirjoitettu mun omalle pojalleni, joka kuoli 8-vuotiaana syöpään. Ja nyt on toive ja aika myötätuntoisesti tuoda ne lohduttamaan myös muita samankokeneita. Sun aika mennä on tähtitarhantaa, lentää ylöspäin, näet kauneimman taivaan. Lämmin tuuli ympärilläs kietoo kauneuteen, pala et luojan luo lähdet. Pala et luojan luo lähdet. Vain henkäyksen päässä on ikuisuus, vain henkäyksen päässä oot. Ei kuolla voi rakkaus kuolemassa, se paljon vahvempi on. Sinä jäät mun viereen vieläkin, vaikka haudalles kukat jo laskinkin. Sinä jäät mun viereen vieläkin. Eilen hän tuuli, kävi vierelläsi, nyt se ei nurminukkaasi. Nimesi paperille kirjoitit, nyt se kirjoitettiin kivesi. Sinä jäät mun viereen vieläkin, vaikka haudalles kukat jo laskinkin. Sinä jäät mun viereen vieläkin. Sun aika mennä on tähtitarhantaa, lentää ylöspäin, näet kauneimman taivaan. Lämmin tuuli ympärilläs kietoo kauneuteen, pala et luojan luo lähdet.
Sinä jäät mun viereen vieläkin, vaikka haudalles kukat jo laskinkin. Sinä jäät mun viereen vieläkin. Suru oven takana nyt odottaa ja pyytää, hei tuu jo avaamaan. Se tahtoo muuttaa mun luo asumaan, olla vain kanssani kahdestaan. Se tahtoo muuttaa kaiken, viedä sut mukanaan. Se tahtoo kaiken omistaa. Se tahtoo kaiken kokonaan. Ja mä muistan sut. Ja mä muistan kun sinä hymyilit, painui silmäs kiinni. Ja mä muistan sen, niin kuin eilisen. Pidin susta kiinni yhä tiukemmin. Pidin susta kiinni. Miksi sinä lähdit, miksi yksin jäin? Eihän tän pitänyt mennä näin. Sä katsoit aamun koiton valoon päin. Vaik tahdoin sut pitää lähelläin. Mä koitin kiinni pitää, mutta et tänne jää. Sä lähdet taivaaseen tänään, kun suljen silmät sut vielä näen. Ja mä muistan sut, ja mä muistan kun sinä hymyilit, painui silmäs kiinni. Ja mä muistan sen, niin kuin eilisen. Pidin susta kiinni yhä tiukemmin. Pidin susta kiinni. Mut sä lähdit taivaaseen, vaikka pyysin älä mee. Ilta tähti kimmeltää, sulta viestin lähettää. Vielä koitan ymmärtää, et tänne tuu enää. Silloin kun mä oon yksin, tuuli kuiskaa, kaikki on nyt hyvin. Ja mä muistan sut, ja mä muistan kun sinä hymyilit, painui silmäs kiinni. Ja mä muistan sen, niin kuin eilisen. Pidin susta kiinni yhä tiukemmin. Pidin susta kiinni. Kun suljen silmät, sut vielä
Vielä kerran kaunis kiitos Janna ja Miika näistä koskettavasta musiikista. Seuraavana meillä ohjelmassa on sitten Heli Mikkonen. Tervetuloa tänne puhumaan meille palliatiivisen hoidon mahdollisuuksista. Katsotaan, että saadaan tekniikka kuntoon. Joo. Kiitos. Ensinnäkin ei ole helppo kohta lähteä tuon perään puhumaan, mutta kerätään vähän itse ensiksi. Eli mä olen tosissaan Heli Mikkonen, olen sairaanhoitaja YAMK. Tällä hetkellä työskentelen projektipäällikkönä FinPal-hankkeen osaprojektissa. Mun vakituinen työpaikka on HUSin palliatiivisen keskuksen apulaisosaston hoitajana ja sen lisäksi teen väitöskirjaa Helsingin yliopistolla. Mä olen tehnyt töitä vakavasti sairaiden, parantumattomasti sairaiden, palliatiivisen hoidon, saattohoidon parissa yli 20 vuotta. Ihan siellä niin kuin potilashoidossa, mutta myös tässä viimeisinä vuosina sitten kehittämisen, kouluttamisen ja nyt myös sitten tutkimuksen puolella. Ja tämän kansainvälisen päivän aihe, myötätuntoiset yhteisöt, on sellainen, joka koskettaa ja joka omassa mielessä on liittyen palliatiiviseen hoitoon ja saattohoitoon ollut viime aikoina enemmän ja enemmän. Ja sen takia on tosi iloinen, että tämä teema on tähän vuoteen otettu. Ajattelen, että ja haluan siitä kiittää täältä tämän tilaisuuden järjestäjiä ja kaikkia tilaisuuksia, jotka tuolla ympäri Suomen on järjestetty ja kaikkia, ketkä on linjojen päässä. Eli tämä on kerännyt meidät yhteisöksi. Me ollaan tänä iltana tässä hetkessä yhteisö, joka ollaan tultu tämän meitä kaikkia koskettavan asian äärelle. Mun esityksessä puhun palliatiivisen hoidon mahdollisuuksista. Ja tässä kohdassa on hyvä ottaa esille, että me puhun tässä esityksessä yleisellä tasolla palliatiivisesta hoidosta. Me tiedetään, että Suomessa ja kansainvälisesti ne palvelut, mitä käytännön tasolla palliatiivisen ja saattohoidon parissa on, vaihtelee maittain ja alueittain. Eli on tärkeää, että niin kuin te, jotka olette siellä täällä paikallisissa tilaisuuksissa, keskustelette omien alueiden edustajien kanssa, tai jos on oma hoitopaikka tai läheisellä on hoitopaikka, niin otatte siellä puheeksi, että mitkä ne palvelut on, mitä on siellä teidän omalla alueella palliatiivisen hoidon ja saattohoidon puolesta olemassa. Mutta ensiksi käyn vähän sitä, että mitä ylipäätänsä on palliatiivinen hoito. Se on sanana sellainen, että me ollaan kaikki se kuultu. Toki kun olemme tähän tilaisuuteen tullut tai linjojen äärellä ollaan, niin se on meitä jollain tavalla kutsunut äärellensä. Mutta oman työn puolesta on huomannut sen, että meillä on vielä aika paljon erilaisia käsityksiä ja erilaisia tulkintoja, ja myös tätä määritellään eri tavalla. Eli mitä puhutaan, kun puhutaan palliatiivisesta hoidosta. Niin sen takia käyn ensiksi läpi, mitä ajatellaan, että mitä palliatiivinen hoito on. Se voi olla monia asioita. Se ei tarkoita, että tämä minunkaan määritelmä, mikä tässä on otettu, joka ei ole minun määritelmä, vaan tulee lähteiden perusteella, että se olisi ainoa oikea. Vaan että meillä on useita palliatiivisen hoidon määritelmiä, ja se kaikki kuvaa sitä, miten monimuotoinen, moniulotteinen ilmiö ja lähestymistapa ja hoidon tapa palliatiivinen hoito on. Mutta palliatiivisen hoidon, tämä on WHO:n määritelmästä, niin palliatiivisella hoidolla parannetaan niiden ihmisten ja perheiden elämänlaatua, jotka kohtaa henkeä uhkaavasta tai parantumattomasta sairaudesta johtuvia ongelmia. WHO:n näkemyksen mukaan ei siis tarvitse tietää varmasti tai olla tiedossa, onko ihmisellä parantumaton sairaus, vaan jos ihmisellä on henkeä uhkaava sairaus, vakava sairaus, niin se voi tarkoittaa, että hänellä on jo siinä tilanteessa tarpeita, joihin pystytään vastaamaan ja joita pystytään hoitamaan niillä keinoilla, mitä palliatiivisessa hoidossa on olemassa. Toki, jos sairaus osoittautuu parantumattomaksi, niin silloin tuen tarpeet todennäköisemmin vielä lisääntyy
jolloin pitää olla vielä tehokkaammin palliatiivinen hoito siinä mukana. Eli elämänlaadun parantaminen on se meidän ensimmäinen tavoite. Ja elämänlaatu on aina yksilöllinen asia. Meillä on jokaisella itsellä oma käsitys siitä, mitä elämänlaatu on minulle. Eli meidän pitää siinä kohdassa palliatiivisessa hoidossa miettiä ja selvittää ja keskustella, että mitä se tarkoittaa tälle ihmiselle ja tälle perheelle. Mihin asioihin meidän pitää kiinnittää hoidossa huomioon. Toinen on keskiössä on kärsimyksen ehkäisy ja lievittäminen. Kärsimys on vähän semmoinen hankalahko sana, mitä sillä tarkoitetaan, mutta useimmiten ymmärretään, että ne on erityisesti esimerkiksi oireita, mutta oire semmoisena laajana kokonaisuutena, kokemuksena. Mitä se aiheuttaa, se oire minun elämässä? Miten se vaikuttaa minun elämään ja miten me itse sen koen? Ja siihen kuuluu oireiden varhainen ylipäänsä huomiointi, että oireita on, niiden arviointi ja arvioinnin perusteella niiden aktiivinen hoitaminen. Ja kun puhutaan oireista, niin ei puhuta vain fyysisistä oireista, vaan myös psyykkisistä, sosiaalisista, henkisistä, hengellisistä, eksistentiaalisista. Ja kuten Minna tuossa aikaisemmin sanoi, niin palliatiivinen hoito kuuluu kaikille. Diagnoosirajausta ilman ikärajausta. Kaiken ikäisille ihmisille sairaudesta riippumatta. Se on tuotavissa elämää pidentävän ja tautiin kohdistuvan hoidon rinnalle. Eli jos meillä on sairaus, ajatellaan vaikka syöpäsairaus, joka on todettu, että kyseessä on parantumaton sairaus, mitä ei voida parantaa, mutta esimerkiksi syömähoidolla pystytään vielä ihmisen elinaikaan vaikuttamaan, elämänlaatuun myös sitäkin kautta vaikuttamaan, niin palliatiivinen hoito voi tulla siihen jo rinnalle, huolehtimaan niistä asioista, mitkä heikentää ihmisen elämänlaatua siinä tilanteessa. Palliatiivisella hoidolla ei ole ajallista sidosta kuolemaan. Eli kun puhutaan palliatiivisesta hoidosta, niin meille ei ole silleen, että nyt se tarkoittaa tätä tiettyä ajanjaksoa kohti kuolemaa, vaan se on irrallaan tästä niin kuin ajallisena kontekstina. Palliatiivinen hoito on kokonaisvaltaista. Eli meidän pitää katsoa ihmistä kokonaisuutena ja hänen elämäänsä. Käyn tuossa myöhemmin vähän tuota vielä enemmän. Ihmiskeskeistä, joka tarkoittaa sitä, että jokainen ihminen, me ollaan yksilö, ainutlaatuinen. Ominaisuuksiltamme, toiveiltamme, arvoiltamme, olosuhteiltamme, perheiden muodostumiselta, mitä ikinä. Eli meidän pitää perehtyä siihen, mitä tämä ihminen, mitä hänen elämä, mitä hänen toiveensa on. Ja kun meidän hoito on kokonaisvaltaista, hyvin moniulotteista, niin se on moniammatillista. Me tarvitaan useita eri ammattilaisia ja myös muita kuin ammattilaisia hoitoon mukaan, että me pystytään siihen ihmisen omiin toiveisiin ja tarpeisiin vastaamaan. Meillä on Suomessa olemassa palliatiivinen hoitolinja, jolla on oma koodi kuin ZETA 51.5. Ja palliatiivinen hoitolinja taas tarkoittaa sitä tilannetta, kun sairauden ennusteeseen ei voida enää sairauskohtaisella hoidolla vaikuttaa tai potilas ei sitä toivo. Eli siinä kohdassa puhutaan siitä palliatiivisen hoidon vaiheesta, kun sairauden etenemiseen ei voida vaikuttaa. Mutta siinäkään kohdassa ei ole vielä ajallista tietoa, että minkälaisesta hoidon ajanjaksosta tai odotettavasta elinajasta puhutaan, koska sairaudet on niin erilaisia, mitä meillä voidaan hoitaa, mutta myös se meidän yksilöllinen tilanne, miten meidän sairaus, miten minulla tämä sairaus etenee. Saattohoito on osa palliatiivista hoitoa. Saattohoidolla ja palliatiivisella hoidolla on paljon yhteisiä elementtejä, jotka siihen kuuluu, yhteisiä toimintatapoja, arvoja ja niin edelleen. Mutta saattohoidossa mennään vielä enemmän, kun siellä Suomessa on määritetty, että saattohoito on sitä hoitoa, joka on ihan elämän viimeisillä viikoilla ja päivillä. Eli me tiedetään, me nähdään, että ihminen on kuolemassa lähiaikoina. Toki tämä viikot ja päivät ei sekään ole semmoinen jäykkä käsite, vaan tässäkin on raja palliatiivisen hoidon ja saattohoidon välillä on liukuva eri sairauksissa, yksilöllisissä tilanteissa ja niin edelleen. Mutta siinä se kuitenkin on se tietoisuus, että kuolema on lähellä, jossa tietyt hoidon tavoitteet jälleen sit muuttuu vielä enemmän siihen, että mitä se ihminen itse toivoo ja tarvii ja sitten erityisesti läheisten tuki korostuu saattohoidon puolella vielä enemmän
on osa palliatiivista hoitoa, mutta tulee vielä enemmän keskiöön siellä saattohoidossa. Eli saattohoito on hoitoa ja tukea ihan siellä sairauden viime vaiheessa, ennen kuolemaa ja sitten myös kuoleman jälkeen. Eli saattohoito ei pääty siihen, että ihminen kuolee, vaan meillä on se ajatus, että se jatkuu läheisten tukemisena ja ohjauksena siinä sitten tämän ihmisen kuoleman jälkeen. Ja toki myös vainajan kunnioittavalla hoidolla. No mitä me sitten palliatiivisessa hoidossa tehdään? Me autetaan potilasta elämään mahdollisimman aktiivista elämää, sopeutumaan, tai pyritään tukemaan sopeutumisessa siihen sairauteen, muutoksiin ja siihen muuttuvaan tulevaisuuteen. Mitä se kenenkin kohdalla sitten tarkoittaa. Kuten sanottu, se toteutetaan moniammatillisesti, huomioiden sekä potilaan että läheisten tarpeet. Ja läheiset on tässä kuvaa kaikkia niitä ihmisiä, joita se ihminen itse määrittää hänen läheisikseen. Se voi olla lähiperhe, se voi olla sukulaiset, se voi olla ystäviä, se voi olla kenelläkin on se, kenet hän läheiseksi kokee. Eli se ei välttämättä tarkoita juridista roolia tai tämän tyyppistä, vaan sitä, että mitä se ihminen ajattelee, että nämä on mun tärkeät läheiset ihmiset. Ja kuten mainittu, niin ne tarpeista huomioidaan fyysiset, psykososiaaliset, henkiset, hengelliset ja eksistentiaaliset. Se hoitoaika vaihtelee yksilö- ja sairauskohtaisesti kuukausista jopa vuosiin. Ja palliatiivisessa hoidossa ei ole tarkoituksena pidentää eikä lyhentää elämää. Eli kumpaankaan ei tavoitteellisesti ei tähän vaikuteta, vaan siihen elämänlaatuun. Mutta pitkälle edennyttä tautiin sairastuva henkilö kuolema pidetään luonnollisena asiana. No sitten kun puhutaan kokonaisvaltaisesta hoidosta, niin mitä se sitten tarkoittaa? Meillä on kokonaisvaltaisuudesta useitakin kuvauksia, mutta tämä perustuu sille ajatukselle, että kun ihminen sen kokemus, esimerkiksi ajatellaan, meillä on fyysinen kipu, se ei ole irrallaan kaikesta siitä muusta, ketä, mitä me olemme, miten me toimimme. Ja jos me halutaan vaikuttaa, hoitaa jotain esimerkiksi yksittäistä oiretta, niin meidän pitää huomioida se ihminen kokonaisuutta. Ja myös toisaalta, jotta me voidaan tunnistaa niitä tarpeita, mihin ihminen tarvitsee tukea ja hoitoa, niin meidän pitää nähdä ja kuulla se ihminen kokonaisuutena. Näitä kokonaisuuden kuvauksia on useita, mutta esitän tässä yhden sellaisen. Eli me muodostutaan elementeistä. Se on ehkä huono sana, tämä elementti, mutta että meissä on eri ulottuvuuksia. Ja se ei ole niin, että nämä eri ulottuvuudet, kun ne plussattaisiin yhteen, niin meillä olisi sitten kasassa selkeä kuvaus, kuka esimerkiksi minä olen. Vaan ne on enemmän kuin osiensa summa, eikä niitä voi katsoa toisistansa erillänsä. Mutta tässä kuvauksessa esimerkiksi on kuvattu näin, että meillä on keho, joka on toimiva. Me kävellään, me liikutaan, me tanssitaan, me nauretaan, me itketään, me halataan. Mutta meillä on kehossa myös toimintoja, joita me ei tietoisesti hallita. Sydän lyö, me hengitetään ja niin edelleen. Sitten meillä on toimintaa ohjaava ajattelu. Siinäkin on 2 tasoa. Meillä on tietoinen ajattelu, me tehdään päätöksiä, me tehdään ratkaisuja. Me asetetaan tavoitteita, joihin me halutaan pyrkiä. Mutta meillä on myös se tiedostamaton ajattelun taso, joka sitten myös ohjaa meidän toimintaa. Meissä on henkinen ja hengellinen ulottuvuus. Ja tämä on sellainen, mikä sitten jokaisella tarkoittaa omaa asiaa, tai mitä se kellekin meistä tarkoittaa. Jollekulle se voi olla usko, toiselle se on maailmankatsomus. Tähän en pakko tunnustaa, en ole asiantuntija aihepiirissä, mutta tämä on sellainen elementti, joka meissä kaikissa on. Ja myös voi olla, että ollaan perehdytty, pohdittu, mietitty vähän sitä eri vinkkeleistä, mutta jälleen hyvin moniulotteinen ilmiö. No sitten on olemassa se osuus meistä, joka tietyllä tavalla on olemassa ja hakee myös merkitystä sille olemisellensa, eli puhutaan eksistentiaalisuudesta. Me ihmisinä halutaan, tai meillä on varmaan tarve hahmottaa ja miettiä, miksi me ollaan olemassa. Mikä merkitys mun elämällä on?
Ja jos ajatellaan vakavassa sairaudessa, parantumattomassa sairaudessa tai kuoleman lähellä, ihminen voi ruveta miettimään sitä, että mitä merkitystä mun elämällä on ollutkaan, kerta tämä päättyy. Tai mitä merkitystä mun elämällä on enää, kun se päättyy. Tai mitä ylipäätänsä olemisen päättyminen on. Koska me ollaan aina oltu olemassa itsellemme, niin miten me voidaan kuvitella sitä, että me emme ole olemassa. No sitten ihmiset olemme lajina sellaisia, että me pyrimme yhteyteen. Me ei selvitä ilman sitä, että me ollaan yhteydessä muihin ihmisiin. Se, että me kasvetaan, kun me synnytään, me tarvitaan muita ihmisiä, me tarvitaan vanhempia. Se, minkälaiseksi ihmiseksi me olemme kasvaneet, riippuu siitä, meitä on kasvatettu, meitä on hoivattu, meistä on pidetty huolta. Ja tänä päivänä meidän arkisessa elämässä harva asia onnistuu ilman, että joku ihminen on tehnyt jotain, oman osuutensa johonkin asiaan, jotta meidän elämä sujuu niin kuin me toivotaan. Ja sitten myös se inhimillinen puoli, läheiset suhteet. Hoiva, tuki, mitä me saadaan läheisiltä, ja mitä hoiva ja tukea me annetaan meidän läheisille, mitä mielihyvää me saadaan läheisten kanssa vietetystä ajasta ja niin edelleen. Ja sitten meillä on meidän tunteet, jotka vaikuttaa hyvin moneen asiaan. Ne ohjaa meidän tai antaa suuntaa ehkä meidän ajattelulle tiedostamatta tai tiedostaen. Ne voi sanoa rikastuttaa meidän elämää monella tavalla. Joskus myös voi tehdä siitä raskaampaa. Tunteet kertoo meille merkityksistä. Jos joku asia herättää meissä voimakkaita tunteita, niin se on todennäköisesti meille merkityksellinen asia. Ja kun tätä kokonaisuutta katsoo, niin tosissaan mikään näistä ei ole irrallaan toisesta. Meidän tunteet vaikuttaa ajatteluun, meidän tunteet vaikuttaa siltä, miltä mun kehossa tuntuu. Minun pelot, minun huolet vaikuttaa siihen, miten me pystyn toimimaan minun elämässä. Minun läheisten tilanne vaikuttaa siihen, miten minä voin. Ja niin edelleen, ja niin edelleen. Ja palliatiivisessa hoidossa ja saattohoidossa meidän pitää miettiä tämä koko kokonaisuus. Toisaalta sillä tavalla, että me ollaan kiinnostuttu tästä kokonaisuudesta, näistä kaikista asioista, mutta myös niin, että jos me tunnistetaan, että ajatellaan, että sillä toimivalla keholla on joku tarve. Ajatellaan, että ihmisellä on vaikka hengenahdistusta. Niin jos me halutaan sitä hengenahdistusta hoitaa, niin meidän pitää katsoa muutakin kuin sitä pelkkää fyysistä hengenahdistusta ja ehkä määrätä siihen lääkettä. Meidän pitää myös selvittää, että onko siellä mahdollisesti pelkoja taustalla, onko siellä läheisiin liittyviä huolia, onko siellä mahdollisesti toimintakykyyn, että tarvitaan jotain tukea ja niin edelleen ja niin edelleen. Eli jos me esimerkiksi hoidetaan pelkkää oiretta, hengenahdistusta, mutta ei huomioida näitä muita asioita, niin voi olla, että me saadaan aika huono vaste ja vaikutus sille meidän hoidolle. Mutta jos me pystytään huomioimaan nämä kaikki elementit, tunnistamaan ne tarpeet ja ottamaan ne siihen hoitoon mukaan, me todennäköisemmin saadaan huomattavasti vaikuttavampaa hoitoa ja totta kai ihminen sen avun ja tuen, mitä hän tarvitsee. No mitä me sitten tehdään? Hoiva ja huolenpito on hyvin keskeinen osa meidän työtä. Eli autetaan oireissa, päivittäisessä toimissa, mikä ikinä se ihmisen vointi ja tilanne kussakin tilanteessa on. Me annetaan tietoa, me ohjataan asioista. Jos ihmisellä on vaikka niin kysymys, että hei, ajatellaan, että meillä on tämä ihminen, on se hengenahdistus, mitä tälle voi tehdä? Niin me kerrotaan, mitä sille voi tehdä, mitä auttamiskeinoja meillä on, mitä palveluita meillä esimerkiksi on ja niin edelleen. Pohdinnat esimerkiksi omasta, joku voi vaikka miettiä, että onko tämä kaikki rangaistus siitä, mitä olen tehnyt tai elämässäni on tapahtunut. Niin me kohdataan sekin pohdinta, tuetaan siinä, kuullaan se pohdinta ja tarvittaessa myös järjestetään siihenkin apua ja tukea sillä tavalla, kun ihminen hänen omassa tilanteessaan tarvitsee. Jos ihminen pohtii, että esimerkiksi herättää ahdistusta, oman olemassaolon päättyminen tai se elämän merkityksen puoli, niin on tärkeää, että ihminen tulee nähdyksi ja kuulluksi.
Se vahvistaa sitä kokemusta siitä, että olen arvokas. Elämäni on merkityksellinen myös tässä kohdin ja on ollut koko ajan. Mutta sekin pohdinta, siihen ei voi antaa sellaisia vastauksia, että kun minä sanon, että tämä on näin, niin näin, vaan se, että ihminen saa pohtia, miettiä ja me ollaan siinä läsnä ja paikalla yhdessä sitä miettimässä ja kuulemassa se asia. Jos on läheisestä huolia, meillä on tänä päivänä ihmisiä, toki on ollut aikaisemminkin, mutta että on ihmisiä, joilla voi olla niin päin, että he vaikka ovat itse läheisensä tukija tai huoltaja tai omaishoitaja. Mitä siinä tilanteessa, jos tällainen ihminen, jolla on vastuuta muista ihmisistä, itse sairastuu? Eli meidän pitää siinä kohdassa huolehtia myös siitä puolesta. Tai jos tämä ihmisen sairastuminen vaikuttaa läheisiin, aiheuttaa heissä huolta, vaikuttaa arkeen, toimeentuloon, mihin ikinä. Niin me huomioidaan läheiset ja olosuhteet. Selvitetään jälleen, missä mennään, mikä tilanne. Koordinoidaan, ohjataan, järjestetään tarvittavia tukia ja apuja. Ja se meidän tunteet. Eli ollaan kuulolla niiden tunteiden kanssa, annetaan lupa tunteille. Kaikki tunteet on yhtä tärkeitä, myös ne raskaammat ja vaikeimmat, koska nekin kertoo viestin. Pyritään myös auttamaan ja tukemaan siinä myönteisten tunteiden vahvistamisessa ja niidenkin esiin tuomisessa, mutta myös on lupa olla paha olla. Ja tuodaan siihen turvallisuutta. Jos pelottaa, millä keinoin me voidaan tuoda turvan tunnetta? Millä tavalla me voidaan luoda turvallinen ympäristö, ilmapiiri, että ihminen se voi ilmaista, kokee turvalliseksi ilmaista myös niitä vaikeita tunteita. Jos me pystytään tämä kokonaisuus huomioimaan, joka meidän tavoite on, niin me ollaan aika pitkällä palliatiivisen hoidon tavoitteiden saavuttamisessa. Silloin me ollaan varmistettu se kohtaamisen kokonaisvaltaisuus, eli me nähdään ihminen kokonaisuutena, mutta myös, että se auttaminen on kokonaisvaltaista. Sitten hypätään vähän tutkimuksiin. Mitä tutkimukset sanoo palliatiivisesta hoidosta? Tässä on joitain siitä. Eli palliatiivinen hoitohan ei ole tutkimuksen kohteena kauhean helppo. Eli kuten tässä on käyty, niin palliatiivinen hoito on aika moniulotteinen ja monitahoinen ja samaan aikaan yksilöllinen auttamiskeino. Niin tutkimuksellisesti voi olla joskus haasteellista osoittaa, että mistä nyt meillä erityisesti tämä hyöty tässä tuli. Tai sitten tilanteissa, jossa ihmisen vointi on heikkenevä, eli sairaus etenee. Eli me ei sinällään ehkä tiedetään jo, että me ei saada tilannetta täysin käännettyä ja parannettua, mutta voi olla, että esimerkiksi toimintakyvyn heikkeneminen tapahtuu hitaammin. Mutta että tutkimuskohteena palliatiivinen hoito on haasteellinen, mutta siitä huolimatta me on tutkimuksella osoittaa hyötyä palliatiivisesta hoidosta. On nähty, että se parantaa ihmisten elämänlaatua sekä potilaan että läheisten. Se lievittää oireita, vähentää ahdistusta ja masennusta, lisää tietoisuutta sairauden ennusteesta, parantaa sekä potilaan että läheisten tyytyväisyyttä, lisää todennäköisyyttä kuolla kotona, jota pidetään mittarina sille, että se edistää tämmöistä, että useat ihmiset sanoo, että he ennemmin haluaisi kuolla kotona kuin jossain laitoksessa. Niin tällä on nähty tämä sellaisena, että se on edistänyt toiveiden mukaista elämän loppuvaiheen hoitoa. Kirjasin tuohon, että ei lyhennä elinaikaa. Eli meillä on tutkimuksia, joissa on saatu jopa elinaika hyöty palliatiivisesta hoidosta, mutta se on ollut vähän haasteellinen toisintaa, mutta sillä perusteella voidaan vahvasti sanoa, ja sitäkin on tehty tutkimusta ja verrattu, että palliatiivinen hoito ei lyhennä elinaikaa. Eli palliatiivisen hoidon olevassa piirissä olevat ihmiset ei elä lyhyemmän aikaa, ja jossain tilanteessa voi jopa elää sen myötä pitempään. Ja se, mitä on tutkimuksessa myös katsottu, että mikä lisää todennäköisyyttä näille myönteisille vaikutuksille, on se, mitä varhaisemmin palliatiivinen hoito aloitetaan. Eli todennäköisemmin saadaan hyötyä, kun palliatiivinen hoito pääsee ajoissa siihen ihmisen hoitoon mukaan. Palaten tuohon tämän päivän meidän teemaan, myötätuntoiset yhteisöt
yhteisöt yhdessä palliatiivisen hoidon puolesta. Ja olen tosissaan itse tosi iloinen, että tämä on otettu tähän mukaan, koska se, minkä itse tunnistan, että meillä on ammattilaisina, me ei olla kuitenkaan niitä tärkeimpiä ihmiselle, potilaalle, läheisille. Ammattilaisen auttamisella on rajansa. Ja sen takia on tosi tärkeää, että me yhteisönä voidaan olla tässäkin elämänvaiheessa ihmisten mukana. Lyhyesti siitä, mitä yhteisö ylipäätänsä on. Sen verran kaivelin, että siitä toki löytyy useita eri määritelmiä, mutta lyhyesti sanotettuna yhteisö on ryhmä ihmisiä, jotka toimii yhdessä. Se voi vaihdella ihan muutaman ihmisen joukosta ihmiskuntaan ja laajuus ruokakunnasta maapalloon. Mutta meidän, mitä ajattelee, että mitä yhteisöä meillä esimerkiksi on. Perhe, läheiset, ystävät, suku, naapurusto, kunta, maa, harrastusseura, työpaikka, koulu, seurakunta, hoitopaikka ja niin edelleen. Meillä on kaikilla jonkinlaisia yhteisöjä ympärillämme. Ja yhteisöllä on keskeinen merkitys ja rooli palliatiivisessa hoidossa. Eli tämän kansainvälisen päivän taustalla oleva yhdistys toi esille heidän omissa taustamateriaaleissansa, että on tärkeää yhteisöllinen ymmärrys siitä, miten merkittävästi vakava sairaus, ikääntyminen, läheisestä huolehtiminen, menetykset ja kuolema vaikuttaa ihmisten mieleen, käyttäytymiseen ja sosiaalisiin suhteisiin. Eli meidän tulisi kiinnittää huomio luottamuksen ja vastavuoroisuuden vahvistamiseen meidän sosiaalisissa verkostoissa, ihmisten keskinäiseen apuun ja tukeen sekä ihmisten mahdollisuuteen aktiivisesti osallistua yhteisöjen kehittämiseen, sosiaalisten suhteiden luomiseen ja toisista huolehtimiseen. Ja tästä asiasta kuulemme varmaan seuraavassa esityksessä vielä sitten lisää. Jäin sitten vielä miettimään, tämän kun olin tehnyt, keräsin joitain sanoja, mitä minulle tuli mieleen palliatiivisesta hoidosta. Ja huomasin, että kun sitä sanalitannia lähdin kirjoittamaan, niin sille ei tullut loppua. Minun oli pakko lopettaa se jossain kohdassa, koska ne ei olisi enää mahtunut tuonne slaidille. Eli meidän on vaikea sanoa, mikä ei kuulu palliatiiviseen hoitoon. Ja mitä kaikkea palliatiivisessa hoidossa tapahtuu. Sen takia se on myös ajoittain vaikeasti määriteltävä asia, mutta se, minkä haluan sieltä erityisesti nousemaan, on se, että hoito on aktiivista. Toivo on meillä keskiössä ja se ihminen ja hänen läheisensä. Tähän yhteyteen haluan myös vinkata, että mistä saa lisää tietoa palliatiivisesta hoidosta. Eli meillä on Terveyskylässä palliatiivinen-talo.fi-sivusto, josta löytyy materiaalia, yleensä tietoa, mitä on palliatiivinen hoito. Siellä sisältö on suunnattu parantumattomasti sairaille, mutta nämä sisällöt hyödyttää ihan ketä tahansa vakavasti sairasta. Ja sanoisin myös meitä, jotka emme ole vielä mitään tiettyä diagnoosia saaneet, niin sieltä löytyy sellaista, mitä voi olla hyvä kurkata ja läheisenä myös. Eli siellä käydään läpi sitä, mitä on palliatiivinen hoito, mitä on saattohoito, miten oireita hoidetaan, mitä sairauksia palliatiivisen hoidon piirissä yleensä hoidetaan tai voidaan hoitaa, läheisen roolista ja miten läheinen voi omaa hyvinvointia tukea. Tukiosio, jossa on katsottu asiaa hyvin laajasti, sosiaaliselta puolelta, kulttuuria, vapaaehtoisia ja niin edelleen. Ja sitten meillä on siellä osio, jossa on pohdi ja testaa, jossa on myös sitten, missä ihminen voi kirjoittaa omaa elämäntarinaa tai voi pohtia elämään, tulevaan ja elämän loppuun liittyviä teemoja tämmöisen puhetta elämästä korttien avulla. Palvelut-osiosta pitää sanoa, että tällä hetkellä meillä on ollut, meidän iso saavutus on ollut, että meillä on ollut koko Suomen kattava palvelukuvaus, eli minkälaisia palveluita palliatiivisen hoidon ja saattohoidon piirissä on eri alueilla, mutta ikävä kyllä ne ei tällä hetkellä ole täysin ajan tasalla vuodenvaihteessa tapahtuneen hyvinvointialueen muutoksen vuoksi, eli tämä on päivityksen alla.
tämä asia. Mutta suosittelen lämpimästi käydä tutustumassa, jos haluatte tietää lisää palliatiivisesta hoidosta. Haluan ensin kiittää omasta puolesta, että on saanut tulla puhumaan. Ja haluan teille loppuun jättää muutaman kysymyksen mietittäväksi. Nämä sopii meille kaikille. Meidän on hyvä ehkä joskus pysähtyä miettimään meidän arjessa, meidän itse kunkin, ketkä on minulle tärkeät ihmiset. Onko jotain, mistä olen huolissani? Mikä minulle tuo turvaa? Mikä minun lohduttaisi? Mistä asioista minä nautin? Mikä minun pelottaa? Mikä helpottaa oloa, kun minua ahdistaa? Missä me koen, että me onnistunut? Mitkä ystävälliset sanat haluaisin sanoa itselleni? Ja millainen minulle olisi hyvä huomio? Kiitos. Lämmin kiitos Heli tästä erittäin tärkeästä puheenvuorosta. Seuraavana kutsunkin sitten estraadille Sarianne Hartosen. Tervetuloa kertomaan meille vähän sitten vielä eri näkökulmaa, jos käydään läpi vähän vapaaehtoistoimintaa. Mä olen Sarianne Hartonen, Saava-hankkeen projektipäällikkö. Tästä on hyvä jatkaa. Nyt oli niin monipuolinen kattaus palliatiivista hoitoa ja kaikkea sitä, mitä se on, että se jättää hyvin tilaa nyt vapaaehtoistyölle, koska tulee aika selväksi, että siellä on paljon sellaista, mihin ei tarvita ehkä ammattilaista, vaan siellä on paljon tilaa myös monipuoliselle muulle tekemiselle. Saava-hanke on valtakunnallinen saattohoidon vapaaehtoistyön kehittämishanke, ja mä olen tässä päässyt tarkastelemaan parin vuoden aikana niitä myötätuntoisia yhteisöjä, mitkä tämän vapaaehtoistyön ympärille ympäri Suomen on muodostunut. Niitä on paljon ja ne on tosi erilaisia ja monipuolisia. Aloitetaan siitä, mitä me tiedetään vapaaehtoisista. Oikeastaan ainoa semmoinen kattava selvitys, mikä meillä on lähtökohtana, on Ritva Pihlajan vuonna 2020 tekemä selvitys saattohoidon vapaaehtoistyöstä Suomesta, joka on ollut tälle hankkeelle myöskin lähtökohtana. Ihan siellä johtopäätöksissä Ritva kirjoittaa ja toteaa, että monipuolisten 10 haastattelujen perusteella hän toteaa, että vapaaehtoistoiminta on korvaamattoman tärkeä osa hyvää saattohoitoa ja siksi sitä tulee kehittää. Me selvityksen pohjalta tiedetään myös, että meillä on ehkä noin 1000 ihmistä Suomessa, jotka tekee saattohoidon vapaaehtoistyötä. Nämä numerot on ajalta ennen koronaa, eli sinänsä siinä on ollut paljon muutosta, mutta puhutaan tärkeistä yhteisöistä ympäri Suomen. Mutta tämä kenttä on tosi pirstaleinen. Jossain on saattohoidon vapaaehtoisia ihmisiä, jotka toimii kuolevan ihmisen tukena, jossain ei ole. Hyvin monet eri järjestöt tätä työtä toteuttaa ja koordinoi, mutta meillä on paljon myös sellaisia valkoisia alueita, missä koko työstä ei ole kuultukaan. Et on olemassa sellaisia paikkoja, missä kyllä hoidetaan kuolevia ihmisiä, mutta vapaaehtoistyö on vielä vierasta. Kaikkein laajinta ja pitkäaikaisinta tämän tyyppinen vapaaehtoistyö on saattohoitokodeissa, jotka on tehnyt uraauurtavaa työtä vapaaehtoistyön kehittämiseksi. Mutta myös seurakunnat on ollut tässä sellainen kumppani ja syöpäyhdistykset ympäri Suomea. Et se vähän vaihtelee paikkakunnasta, että kuka siellä niitä saattohoidon vapaaehtoisia on kouluttanut ja koordinoinut. Olka-toiminta on viime vuosina tullut aika tärkeäksi, koska Olkan kautta koordinoidaan kaikkea vapaaehtoistyötä sairaaloihin. Ja silloin myös saattohoidon vapaaehtoiset on tulleet osaksi sitä toimintaa. Miksi vapaaehtoisia sitten kannattaisi siellä hoidossa olla mukana? Kun mietittiin palliatiivisen hoidon monipuolisuutta ja niitä kaikkia teemoja, jotka siinä pitäisi käsitellä, niin on selvää, että siellä on paljon sellaista, missä ihan tavallisen ihmisen taidoillakin semmoinen tavallinen toinen ihminen, kanssakulkija, pystyy olemaan avuksi. Me tiedetään, että meillä on
ikääntyvä väestö, nopeasti ikääntyvä väestö, kaikkein nopeimmin kasvaa hyvin iäkkäiden ihmisten osa. Ja meillä tiedetään myös, että meillä on paljon yksinäisyyttä vanhusten parissa. Meillä myös asutaan paljon yksin, ja vaikka ei asuttaisi yksin, ja vaikka niitä läheisiä on, niin ne läheiset voi olla kaukana, eikä ne välttämättä siinä elämän loppuvaiheessakaan pysty jatkuvasti olemaan läsnä. Tiedetään myös se, että kuolemasta puhuminen on vaikeaa. Ja se voi olla, että se kuolemasta puhuminen on vaikeaa nimenomaan niiden läheisten kanssa. Että on helpompi keskustella jonkun vieraan ihmisen kanssa, jolla on siihen kuitenkin valmiuksia. Hän on koulutettu, hän on kokenut näistä asioista puhumaan, ne surun ja kuoleman teemat ei ole vieraita. Arjessa me ei olla näistä totuttu toistemme kanssa välttämättä puhumaan. Ja mä oon nostanut tuonne myös yhdeksi syyksi resurssit, vaikka vapaaehtoistyötä en halua perustella resursseilla, mutta se me tiedetään, että kyllä meillä kuolevia potilaita tulee olemaan paljon, ja kolmannen sektorin merkitys ja järjestöjen ja sen vapaaehtoistyön merkitys varmasti tulee vain kasvamaan. Tämä on ihana laji saattohoidon vapaaehtoistyössä, koska saattohoidon vapaaehtoiset on aivan mahtava porukka. Ne on vähän semmoinen erityisjoukko. Se, että sä hakeudut vapaaehtoisesti tällaisten aiheiden äärelle, kuoleman ja surun äärelle, kertoo jo jotain. Monella on taustalla omia kokemuksia ja motivaatio auttaa. Mutta lähtökohta on se, että se vapaaehtoinen ei korvaa ammattilaista siinä hoidossa, eli vapaaehtoinen ei tee hoitotyötä. Se on aivan selkeä semmoinen ero, mutta täydentää sitä hyvää hoitoa voi. Ja jos katsotaan, mitä se monipuolinen hoito oikeasti on, niin siellä on paljon semmoista, mitä yhteistyössä ammattilaisten kanssa voidaan tehdä. Kaunis ajatus taustalla on, että kenenkään ei tulisi kuolla yksin, ellei sitä erityisesti toivo. Tämä ajatus on ehkä semmoinen niin kuin lähtökohta saattohoidon vapaaehtoistyölle, mutta se ehkä ohjaa meidän ajatukset hieman väärin ihan sinne viimeisiin hetkiin. Mä itse melkein mieluummin puhuisin tämmöisestä elämän loppuvaiheen tukihenkilöstä. Se, että kuinka kauan se elämän loppuvaihe kestää, sitä meidän ei tarvitse edes tietää, mutta sille keskustelulle on tarve ja sille kohtaamiselle ja läsnäololle on tarve jo huomattavasti aikaisemmin kuin ihan niinä viimeisinä päivinä tai tunteina. Se voi olla aika yksinkertaista se läsnäolo, ihan oikeasti sitä, että potilashuoneessa hengittää joku toinen ihminen. Silloin kun mä olen ihan yksin ja en välttämättä edes tässä maailmassa enää sillä tavalla läsnä, niin se toisen ihmisen kosketus ja läsnäolo ja hengitys voi olla se yksinkertainen vapaaehtoistyön muoto. Joskus se on käytännön tehtäviä, käyn tuossa vähän läpi, mitä kaikkea se voi olla, mutta haluan nostaa tuonne myös sit nuo luottamustehtävät ja varainkeruu, eli tarvitaan myös niitä ihmisiä, jotka tuo tätä teemaa esiin. Esimerkiksi tukiyhdistykset, saattohoidon tukiyhdistykset tekee myös arvokasta vapaaehtoistyötä. Ja tässä on näitä konkreettisia esimerkkejä. Toiminta on tosi erilaista erilaisissa yksiköissä ja eri puolilla Suomea. Ja me usein puhutaan saattohoidon vapaaehtoisista, ikään kuin me tiedettäisiin täsmälleen, mitä he tekevät. Mutta sitten kun me ruvetaan tarkastelemaan sitä syvällisemmin, niin se on aika monenlaisia asioita ja se on erilaisia asioita eri taloissa. Se voi olla yksinkertaista keskustelua, matalan kynnyksen psykososiaalista tukea jo siinä vaiheessa, kun se palliatiivisen hoidon päätös on tehty, kun se mietityttää, että mitä tämä nyt tarkoittaa, kuolenko minä nyt. Se voi olla semmoista arkista juttukaveritoimintaa. Jos potilas on ahdistunut tai yksinäinen tai hänellä ei ole ketään, kenen kanssa katsoa hiihtoa tai pelata korttia, niin yhtäkkiä, jos siinä on ihminen, jolla on aikaa, niin ne voi olla aika tärkeitäkin asioita. Sairaalassa aika on pitkä. Ja siellä voi olla saattohoito-osastollakin aika pitkä, koska sä et jaksa kuolla ihan koko ajan. Eikä sä koko ajan 24 tuntia jotenkin käsittele sitä sun omaa kuolemaa. Ja mä oon esimerkiksi vapaaehtoisena saanut joskus ilahtuneen vastaanoton, että kiitos, nyt mun ei mä en halua mennä vielä nukkumaan, puhutaan jostain. Mä yritän sinnitellä tässä nyt vielä tunnin hereillä, että mä herään aamuyöstä. Eli se voi olla joskus sitä, että puhutaan rouvien risteilystä ihan vaan sen takia, että nyt tänään mä en halua ajatella mitään muuta vakavaa. Levoton potilas voi rauhoittua siitä, että on joku, joka on hänen kanssaan, niin sitten hoitaja pääsee muihin tehtäviin. Nämä konkreettiset asiat on niitä, mitä tuntuu vähän typerältä listata, mutta ne on täällä niin kuin, mun mielestä hyviä esimerkkejä, että nämä on asioita, mitä me moni osataan.
mä oon yllättäen löytänyt itsestäni kyvyn laulaa virsiä, koska jos se on toiselle ihmiselle lohduttava asia, niin kyllä se virsikirja löytyy kännykästäkin ja sen sieltä löytää, että silloin sitä taipuu moneen, jos se on toiselle ihmiselle tärkeä. Me halutaan olla ihmisiä loppuun asti, aivan loppuun asti. Ja jos se on se kynsilakka, mikä on siinä kohtaa, tuntuu semmoiselta, että mulla on semmoinen olo, että mä saan olla oma itseni, niin sitten lakataan kynsiä. Mutta tämähän ei ole vain kuolevan potilaan tukea, tämä on myöskin läheisten tukea. Ja yksi tärkeä osa vapaaehtoisten tehtävä on vapauttaa niitä läheisiä. Voi olla keskustelua kun on läheiselle, mutta myös vapauttaa läheisiä nukkumaan tai syömään tai käymään kotona. Ei tarvitse huolehtia, kun tietää, että siellä on joku toinen seurana. Paljon on myös semmoista, mitä me ei vapaaehtoisista tiedetä. Me ei tiedetä täsmälleen, montako vapaaehtoista meillä on. Kellään ei ole koottua tietoa siitä, kuinka monella paikkakunnalla tai kuinka monessa seurakunnassa tai kuinka monessa syöpäyhdistyksessä tätä toimintaa on. Se on vähän hassua, koska Suomi on aika pieni maa ja kyllä me toisemme tunnetaan, mutta sitä tietoa ei ole koottu mihinkään. Määrää on myös vähän vaikea laskea, koska aina on vapaaehtoisia tauolla tai palaamassa tai koulutetaan tietty ryhmä, mutta kaikki eivät ryhdy vapaaehtoiseksi. Se on itse asiassa aika venyvä käsite. Ja välillä on niin, että toiminta on jossain ollut ja sitten se yhtäkkiä hiipuu. Vastuuhenkilö väsähtää tai jää eläkkeelle tai osastolla kyllästytään säätämään tai mikä se syy sitten onkin. Ne on tosi monipuolisia ne syytkin, mutta joskus toiminta on aika haastavaa. Ja se laajentuminen on haastavaa. Sitä voisi kuvitella, että jos yhdessä hoivakodissa on huomattu, että hei, tämä on ihan mahtava työmuoto, tervetuloa meille, siellä käy vapaaehtoisia, huomataan, että heistä on apua. Sen toiminnan siirtäminen johonkin toiseen toimintayksikköön tai toiselle osastolle ei ole ollenkaan yksinkertaista. Ja joskus käy jopa niin, että ne vapaaehtoiset on valmiina tehtäviinsä, mutta heitä ei osata kutsua. Ja tätäkään me ei ihan ymmärretä, että mitä kaikkea siellä taustalla on, miksi näin joskus on. Saava-hankkeessa me on päästy tarkastelemaan näitä kysymyksiä. Tämä on 3-vuotinen kehittämishanke STEA-rahoituksella. Meillä on vielä nyt ensi kevään loppuun asti aikaa. Ja meillä on taustalla hyvin kokeneita tahoja, joiden kanssa me on näitä kysymyksiä päästy tarkastelemaan. On saatu kuulla parhaista käytännöistä, on päästy tarkastelemaan ongelmia, tehty yhteistyötä eri hankkeiden kanssa. Sairaalamaailman kysymykset on erilaisia kuin hoivakotien kysymykset. Kehitysvammapuolelle yritimme pienellä pilotilla saada saattohoidon vapaaehtoisia myös, ja se osoittautui aika haastavaksi. Ja Finnfund-hankkeen kanssa ollaan keskusteltu ammattilaisten ja vapaaehtoisten yhteistyöstä tiivisti. Taustalla tässä kehittämistyössä on suositukset. STM:n suosituksissa vapaaehtoistyö on huomioitu, ja siellä se on paikannettu palliatiivisen keskuksen tehtäväksi. Mä itse ajattelen, että tuo on vielä aika kaukana siitä, missä me ollaan. Et mä en todellakaan usko, että siellä palliatiivisen keskuksen lääkäri ja ylihoitaja koordinoi vapaaehtoisia joutessansa potilaiden rinnalle. Et kyllä se varmasti tulee olemaan järjestösektori jatkossakin, joka sitä vapaaehtoisten koordinointia tekee. Mutta jos siellä palliatiivisessa keskuksessa tiedetään, että meidän alueella on nämä yhdistykset, nämä vapaaehtoiskoordinaattorit, joita kautta niitä vapaaehtoisia voi oman potilaan rinnalle saada, niin sitten me oltaisiin jo pitkällä. Vapaaehtoiset on myös laatukriteeri. THL:n laatukriteereissä tämä on huomioitu, ja täällä on jo vähän konkreettisempia huomioita siitä, että jos tällaista toimintaa omassa yksikössä käynnistetään, niin se pitää organisoida osaksi sitä työyhteisöä. Pitää olla vastuuhenkilö, pitää löytyä resursseja siihen, että sinne tulee ulkopuolisia ihmisiä tekemään sitä yhteistyötä niiden ammattilaisten kanssa. Koska kaikki perustuu siihen, että hoitajat luottaa vapaaehtoisiin, että vapaaehtoiset pystyy luottamaan itsensä ja omiin taitoihinsa, että omaiset voi luottaa niihin vapaaehtoisiin. Tämä on moneen suuntaan luottamuksen ja laadun rakentaminen on tosi tärkeää. Meillä hankkeesta valmistuu yhtenäiset koulutustavoitteet ja sisällöt, jotka on kaikkien toimijoiden käytettävissä. Meillä on tarkoitus myös käydä aika rehellisesti läpi niitä haasteita, mitä tässä on havaittu, ja tarjota niitä ratkaisuja ja yhteisiä pohdintoja avoimesti kaikille, koska tällä hetkellä jokainen tekee yksin ja erikseen ja sitten vaan ihmettelee, että miten tämä välillä on näin vaikeaa.
Tämän hetken johtopäätös mulla itselläni on, että se on tämä ammattilaisten ja vapaaehtoisten yhteistyö ja ne sujuvat käytännöt, mikä on sen kaiken perusta. Että jos se yhteistyö toimii, niin sitten se kyllä lähtee lentoon, mutta usein siihen tarvitaan jotain semmoista aika konkreettisia ohjeita, että miten vapaaehtoinen otetaan vastaan, miten hänet perehdytetään ja näin. Ja näitä konkreettisia ohjeita me on nyt Finnpal-hankkeen kanssa myös yhdessä käyty läpi ja kirjattu. Ja vapaaehtoistyöhön palliatiivisessa hoidossa on tulossa valtakunnallinen suositus, joka alkaa nyt olla jo aika lailla valmis. Hankkeessa me on 3 alueella, kun me on haluttu näitä asioita tarkastella, niin me on koottu yhteen Tampereella ja Turussa ja Rovaniemellä kaikki ne tahot, jotka saattohoidon vapaaehtoistyön ympärille kietoutuu. Me on testattu koulutuksia moneen kertaan, testattu sitä verkostoyhteistyötä, seurattu niitä, miten vapaaehtoiset sijoittuu erilaisiin yksiköihin ja sitten niitä koordinaatiokysymyksiä. Koordinaatio tosi monella eri tasolla tulee vastaan aivan väistämättä. Vilautan että minkälaiset nämä verkostot eri paikkakunnilla on ollut. Rovaniemellä päästiin helpolla siinä mielessä, että siellä oli jo tämmöinen yhteistyöverkosto olemassa, että on haluttu vapaaehtoistyötä jo pitkäjänteisesti isolla porukalla kehittää. Haluan nostaa tuolta sen, että siellä on nyt myös hankeaikana oivallettu, että siellä on hankittu siellä on ihan oma yksi puhelinnumero, mistä sä voit vapaaehtoisia ikään kuin tilata. Se on aika pienimuotoista, mutta musta se on ihana ajatus, että on joku yksi taho, jonka puoleen sä voit kääntyä. Ei tarvitse hoitajien yksiköissäkään miettiä, että kenelle mä soitan, jos mä tarvitsen tästä lisätietoa. Tampereella on monta vahvaa ikään kuin itsenäistä toimijaa, ja me ollaan sitten taas Tampereella päästy tarkastelemaan sitä, että mitä on, kun koko sen hoidon rakenteet on murroksessa. Minkälaisia asioita siellä tapahtuu. Ihmiset vaihtuu, rakenteet muuttuu. Hyvinvointialueelle siirtymä on vaikuttanut tosi vahvasti. Ja se on ollut tosi tarpeellista, että me on päästy sitä realistisesti katsoa, että mitkä ne on ne todelliset haasteet sitten, kun yritetään verkostoyhteistyötä tehdä aika semmoisessa muuttuvassa maastossa. Turussa ehkä nämä tämmöiset isot muutokset oli jo aikaisemmin tehty, niin siellä on päästy sitten katsomaan sitä, että miten se toimii silloin, kun ne vapaaehtoiset koulutetaan yhdessä poolissa ja sitten he sijoittuu hyvin erilaisiin yksiköihin. Ihan sieltä vanhusten ympärivuorokautisesta asumisesta sairaalaosastolle, palliatiiviselle osastolle tai saattohoitokotiin. Ja siellä tosiaan kehitysvammaisten asumistakin testattiin hieman ja todettiin, että se on vähän haasteellista. Ehkä enemmän on ystävätoiminnalle tarve kuin saattohoidon vapaaehtoistyö. Käsikirja meillä alkaa olla valmis, sinne on koottu teemoja. Jos katsotaan, mietitään mitä Heli kertoi siitä palliatiivisesta hoidosta, täällä on aika samantyyppisiä teemoja, joita vapaaehtoisille koulutetaan. Kerrotaan palliatiivisesta hoidosta, saattohoidosta ja kuolemasta, ja erityisesti tuo kohtaamiseen liittyvät kaikki kysymykset. Kohtaaminen ja vuorovaikutus on se semmoinen vapaaehtoistyön ydin, sydänpuu, josta se kaikki lähtee ja kaikille rakentuu. Niitä käydään koulutuksessa läpi aika perusteellisesti. Mutta sitten siellä on tätä ihan yleistä vapaaehtoistyön pelisääntöjä, vaitiolovelvollisuutta, voimavaroja, jaksamista, toiminnanohjausta. Nämä on kaikki kuitenkin asioita, jotka vaikuttavat siihen, kuinka se vapaaehtoistyö pysyy elävänä ja kehittyy. No mitä me olemme hankkeen aikana oppineet? Tässä on nyt 2 vuotta 3 jo takana. Vähän pidemmälläkin ollaan. Ainakin me ollaan huomattu se, että se vapaaehtoisten koulutus ei ole se ratkaisu, vaikka me siihen hyvin pontevasti alkuvaiheessa pureuduimme ja kävimme pitkiä keskusteluja siitä, mitä kaikkea vapaaehtoiselle tulee kouluttaa. Ja nyt mä tässä kohtaa projektipäällikkönä jotenkin palaan ehkä siihen, että kouluttaa voi tosi monella tavalla. Et on hyvä, että meillä on ne yhteiset teemat sovittuna ja sellaiset tietyt sisällöt, jotka jokaisen tulisi käydä läpi. Mutta se, miten me koulutetaan, niin mä näen, että siihen on paljon erilaisia ratkaisuja. Eli jokaisen, joka nyt kouluttaa saattohoidon vapaaehtoisia, niin tulee ehdottomasti jatkaa kouluttamista ja ehkä saada sitten hankkeistakin lisämateriaalia ja helpotusta siihen omaan tehtävänsä. Mutta se koulutus ei ratkaise sitä, että onko meillä vapaaehtoisia kuolevien
rinnalla. Koska se koulutus ei riitä. Ei riitä se, että meillä on nyt tämä porukka ja nyt tämä porukka osaa. Siitä porukasta kaikki eivät koskaan siirry siihen vapaaehtoistyöhön. Ja sitten taas se alkanut vapaaehtoistyö ei itsestään pysy siellä osastolla tai hoivakodissa. Sillä toimintayksiköllä itsellään, oli se sitten sairaalaosasto tai monenlainen erilainen hoivakoti, niin sillä yksiköllä on vastuu siitä, että pysyvätkö nämä ihmiset täällä. Olemmeko me ottaneet heidät mukaan tähän yhteisöön, joka täällä on. Eli se vetovoima ja pitovoima muodostuu ihmisistä ja kohtaamisista. Et sillä tavalla vapaaehtoisia ei voi eikä kannata tilata, vaan heidät pitää oppia tuntemaan. Ja sitten kun me tiedetään, että meillä on tällaisia ihmisiä, me tunnetaan, niin sitten me osataan heitä myöskin kutsua. Suurin tarve meillä olisi hoivakotipuolella, iäkkäiden yksinäisten vanhusten vierellä. Se on aivan valtava se tarve, jos siellä tunnistetaan tämän työn potentiaali. Ja samaan aikaan sinne on kaikkein haastavinta tätä toimintaa saada alkamaan jostain syystä. Ja me ei ihan sitä tarkkaan ymmärretä miksi. Vapaaehtoinen voi toimia hyvin monella tavalla ja mä ajattelen, että tässä on ehkä joku selitys sille, että miksi jossain toiminta lähtee lentoon ja jossain ei. Voi olla ehkä niin, että on yritetty yhtä tapaa toimia, mutta niitä tapoja toimia on tosi monta. Ja tässä on nyt kirjattu auki, mitä kaikkea se saattohoidon vapaaehtoistoiminnan muoto voi olla. Vapaaehtoinen voi olla ihan pitkäaikainen ystävä, esimerkiksi yhden potilaan, yhden vanhuksen rinnalla pidempään. Mä tiedän, että tätä mallia käytetään nimenomaan iäkkäiden parissa, esimerkiksi kotisairaaloiden kautta. Niin voi olla, että on yksi tukihenkilö yhden ihmisen rinnalla pitkän matkan. Ja mä ajattelen, että tämä on niin kuin todella arvokas ja tässä on paljon potentiaalia, jos mietitään, kuinka paljon meillä olisi tarvetta esimerkiksi kotona, kotisairaaloiden kautta kotona olevien potilaiden tukihenkilöille. Ja myös niille läheisille, jotka hoitavat omaistaan kotona, niin se, että siellä olisi sen pidemmän matkan joku rinnalla. Keskusteluapu sairaiden taitekohtaan voi olla määräaikaista. Voi olla, että tavataan muutaman kerran ja jutellaan ja sitten sovitaan, että tämä oli nyt tässä, palataan asiaan myöhemmin. Tämä joustava viikkovuoro on esimerkiksi Olka-toiminnalla monesti käytössä, eli vapaaehtoinen oman aikataulunsa puitteissa varaa vuoroja kalenteriin, menee osastolle silloin, kun on etukäteen sovittu, ja sitten tapaa ne ihmiset, ketä siellä on. Mä vertaan itse, tämä on se niin kuin avantouintiversio tästä vapaaehtoistyöstä, koska sä menet potilashuoneeseen ja välttämättä et tiedä mitään, kuka siellä on vastassa. Sulle on kerrottu, että käy huoneessa 5, siellä on rouva, joka varmaan haluaisi jutella, ja sä et tiedä, kuka siellä on. Eikä sun tarvitse tietää. Se lähtee se keskustelu vaikka kevään kukkasista, ja sitten päädytään puhumaan siirtolapuutarhasta, ja sitten päädytään puhumaan siitä, että siirtorapuutarhassa aina minä mieheni kanssa silloin. Ja sitten me päästään puhumaan elämän tärkeistä asioista, joista joutuu luopumaan. Se on niiden arkisten kohtaamisten kautta sitten, kun päästään isoihin kysymyksiin. Mä olen alkanut suositella, että semmoinen vakiovuoro on hyvä tapa aloittaa. Omassa yksikössä, jos esimerkiksi uutta toimintaa aloitetaan. Se voi olla, että se kahvin kanssa tuleminen, se on semmoinen apuväline, että kun on joku, minkä kautta me päästään sinne yksikköön, niin sitten voidaankin päästä keskustelemaan tai päästään kiinni johonkin muuhun toimintaan. Ja sinne voi olla helpompi mennä kaksin kuin yksin silloin, jos aloitetaan ihan alusta. Tämä tarvittaessa kutsuttava vapaaehtoinen on ollut semmoinen suosikkimalli tai on monessa paikassa käytössä. Eli lähtee siitä ajatuksesta juuri, että emme halua, että ihmiset kuolevat yksin. Joten soitamme sitten, kun näyttää siltä, että nyt olisi aika. Eli vapaaehtoiset ovat päivystysvalmiudessa ja heidät kutsutaan henkilökohtaisesti paikalle. Ja sitten he tulevat sinne ja käyvät ehkä vaikka muutaman päivän ajan tai jonkun kerran ajan tai ehkä päivystävät yön. Mutta tähän tarvitaan se kutsu. Ja silloin se vaatii hoitajilta sen, että osataan ja uskalletaan soittaa jollekin tuntemattomalle ihmiselle, että nyt tuletko nyt tänä yönä meille.
Ja mä sanoisin, että tässä on se särkymävara aika suuri, että vapaaehtoisen pitää, vaikka heitä olisi isokin rinki päivystämässä, niin se, että pääseekö joku juuri nyt, juuri täksi yöksi tai seuraaviksi tunneiksi, niin usein käy niin, että sitten se kutsu tulee liian myöhään. Ja mä ajattelin, että tämä on hirveän sääli. Se on ihanaa silloin, kun se onnistuu. Jos onnistutaan saamaan sellainen päivystysrinki, että muutaman päivän ajan useampi vapaaehtoinen vuorottelee ja saattaa jonkun ihmisen henkilökohtaisesti niin, että hän ei ole yksin. Mutta tosi paljon tässä käy sitä, että sit kutsu tulee liian myöhään tai se ei onnistukaan. Ja sen takia mä palaan siihen, että jos vapaaehtoiset käy jo viikoittain tai on siellä arjessa läsnä säännöllisesti, niin on hyvin todennäköisempää, että me ollaan siinä loppuvaiheessa mukana. Koska tämähän ei ole toimintaa, joka jotenkin tähtäisi siihen kuolin hetkeen. Se ei ole mitenkään tavoitteena, että vapaaehtoinen on juuri sillä kuolin hetkellä läsnä. Se voi olla se edellinen ilta tai 2 päivää aikaisemmin, kun siellä on käyty. No sitten, käsitteen määrittely. Tämä on Helin lempiaihe, mä tiedän. Mä oon nyt puhunut tässä saattohoidon vapaaehtoisista tai vapaaehtoisista. Ehkä pitäisi puhua palliatiivisen hoidon vapaaehtoisista, tai pitäisikin puhua palliatiivisen hoidon vapaaehtoisista, mutta väitän, että meillä ei ehkä ole yhtään vapaaehtoista tuolla kentällä ympäri Suomen, joka kokisi itsensä, että minä toimin palliatiivisen hoidon vapaaehtoisena. Se ei ollut muodostunut semmoiseksi identiteetiksi, niin kuin saattohoidon vapaaehtoinen on. Saattohoidon vapaaehtoinen nimenä on vähän semmoinen brändi. Me ollaan ne coolit vapaaehtoiset, jotka tekee tärkeää työtä. Ja musta se on sallittua, että se on muodostunut semmoiseksi termiksi, joka tunnistetaan. Ja mä väitän, että jos me mennään tuonne kadulle ja kysytään Mannerheimin tiellä ihmisiltä, että mitä on palliatiivinen hoito, niin kovin moni ei tiedä. Mutta jos me kysytään, että mitä on saattohoito, niin ne tietää, että se on jotain kuolemaan liittyvää. Ja silloin me ollaan jo niin kuin edes oikealla tontilla. Puhutaanko me tukihenkilöistä vai vapaaehtoisista, on mun omasta mielestä aivan yksi hailee. Jos jollain alueella ollaan oltu tukihenkilöitä tai vapaaehtoisia, niin sitten kannattaa olla jatkossakin. Syöpäjärjestössä on satuja, eli saattohoidon tukihenkilöitä. Me ollaan tosi lähellä myös ystävätoimintaa. Mä en tiedä, onko se huono asia, että me oltaisiin se ystävä. Me ollaan ystävä loppuun asti. Ja paljon on potentiaalia kouluttaa lisää ystävätoiminnassa jo mukana olevia ihmisiä kuoleman ja surun kysymyksistä, jotta he pystyisivät olemaan aivan sinne loppuun asti. Että he kokevat itse, että heillä on välineitä olla siellä loppuun asti, koska kovin moni meistä kokee, että nämä on kuitenkin vieraita asioita, kunnes niistä on päästy puhumaan. Ja termit ohjaa ajattelua ja odotuksia. Ja se, että me puhutaan saattohoidon vapaaehtoisesta, niin voi olla myös yksi syy siihen, miksi esimerkiksi hoivakodeissa vaikeammin tätä toimintaa jotenkin tunnistetaan tai käynnistetään, koska siellä se on ehkä erityisen vaikeaa määritellä se jotenkin, että sinä asut täällä, tämä on sinun koti, kyse on kyllä elämän loppuvaiheesta, mutta onko potilaan tai läheisten kanssa oikeasti puhuttu suoraan kuolemasta tai surusta tai edessä olevista asioista. Ja se, että jos vapaaehtoinen tulee sitten ja sillä lukee saattohoidon vapaaehtoinen rinnassa, niin se on vähän ristiriidassa sen kanssa, että ei ole ennätetty ollenkaan miettiä, että mitäs tässä on edessä ja mitä me toivotaan ja kuka tämä henkilö on ja miksi, onko minun läheiseni nyt saattohoidossa, kun täällä on tämmöinen saattohoidon vapaaehtoinen. Me on ruvettu tekemään, meillä lukee vaan rinnassa vapaaehtoinen. Se riittää. Sä olet se ihminen, jolla on aikaa, joka voi tehdä monipuolisesti asioita ja jolla on sitten kun päästään keskustelemaan, niin todetaan, että sulla on kokemusta ja kykyä puhua myös niistä vaikeista asioista, jos niin halutaan. Mitä sitten vielä pitäisi tehdä? Kun nyt valtakunnallisesta näkökulmasta saan tätä aihetta tarkastella, niin itse kaipaan tässä kohtaa kovasti sitä valtakunnallista tietoa. On vähän hassua, että me samaan aikaan sanotaan, että saattohoidon vapaaehtoiset tekee todella tärkeää työtä ja se on hirvittävän arvokasta ja heitä tarvittaisiin lisää. Ja sitten meillä ei missään ole tietoa, että miten sä pääset saattohoidon vapaaehtoiseksi.
Jos joku haluaa saattohoidon vapaaehtoiseksi ja lähtee googlaamaan, että miten mä kouluttaudun saattohoidon vapaaehtoiseksi, niin se on aivan salatiedettä, että missä näitä vapaaehtoisia toimii ja kuka heitä kouluttaa ja miten siihen pyritään. Ja usein se polku onkin pitkä. Mä löydän itsestäni sen motivaation, että tämä on se, mitä haluaisi olla. Sitten ensi vuonna on ehkä joku koulutus, johon mä ehkä pääsen. Ja sitten 2 vuoden päästä mä ehkä jopa pääsen sinne osastolle. Jos on näin pitkä matka vapaaehtoistyössä päästä siihen käytännön työhön, niin mä en ihmettele, että saattohoidon vapaaehtoiset on vähän semmoinen rajattu joukko. Eli tämän tiedon kerääminen, koulutusten kerääminen yhteen, semmoisen yhteisen identiteetin luominen, että tähän toimintaan saa tulla mukaan, tähän toivotaan mukaan, tervetuloa. Se tieto pitää olla jossain. Alueilla meillä pitää olla myös tuki sille toiminnalle, ja tämä on sillä tavalla vaatii ammattilaisten ja myöskin hoidosta vastaavien päätöksiä, että yhteenkään toimintayksikköön vapaaehtoinen ei mene yksin eikä ilman lupaa. Eli siihen tarvitaan se tuki ja päätökset, että tämä on toimintaa, jota meille toivotaan, ja me yritämme sille löytää myös jotain koordinaatioresursseja. Mutta sitten on myös niin, että saattohoidon vapaaehtoisten koulutus on hyvin harvinainen paikka meillä Suomessa. Tänä päivänä meillä on hirveän vähän paikkoja, missä me päästään puhumaan kuolemasta ja surusta. Ja meillä hakeutuu koulutuksiin välillä ihmisiä, haluaisivat tulla mukaan ihan vain siksi, että tämä koulutus kiinnostaa heitä. Heillä ei ehkä ole aikaa tai resursseja toimia vapaaehtoisena, mutta he haluaisivat tämän koulutuksen, koska siinä on perustietoa saattohoidosta, vapaaehtoistyöstä, palliatiivisesta hoidosta, surusta, menetyksistä, kärsimyksestä, niin kaikesta siitä, mikä pohdituttaa. Eli tällä hetkellä saattohoidon vapaaehtoiskoulutukset palvelevat tämmöisenä yleisenä kuolema-aiheen peruskoulutuksena, tämmöinen kansalaistietokoulutus kuolemasta. Ja mä heitän ilmoille ajatukset, että ehkä semmoisia kursseja pitäisi olla, niitä mahdollisuuksia. Ehkä ne on niitä death cafe-tyyppisiä, tulee ja puhutaan kuolemasta. Niissä on aina osallistujia ja se keskustelu on aina tosi tärkeää. Mutta että ehkä tämmöistä jotain johdonmukaisempaakin peruskoulutusta kansalaisille tarvittaisiin, jotta sitten saattohoidon vapaaehtoistyö ei ole se ainoa tapa päästä tämän aiheen äärelle. Jätän tämän ajatuksen hautumaan ja toivon, että saamme edelleen koulutuksiin hyvin ihmisiä ja toivotan tervetulleeksi nekin, jotka ovat yleisesti kiinnostuneita, mutta kyllä me karsimme ja haastattelemme ihmiset ja toivomme, että he myös sijoittuvat siihen vapaaehtoistyöhön, jotta meillä on enemmän ihmisiä siellä kuolevien vierellä. Kiitän mahdollisuudesta puhua vapaaehtoistyöstä ja vapaaehtoinen meillä on täällä myöskin mukana. Meillä on hankkeen Tupu Turusta täällä sitten paneelissa myös tuomassa näitä teemoja esiin. Kiitos. Kiitos Sarjanne erittäin tärkeästä puheenvuorosta, joka äärimmäisen hyvin myös osoitti sen, että meillä kaikilla voi olla hyvin tärkeä rooli palliatiivisessa hoidossa ja saattohoidossa esimerkiksi vapaaehtoistyön kautta. Seuraavana meillä tässä käynnistyy moniammatillinen paneelikeskustelu. Ja toivottaisinkin nyt paneelin moniammatilliset edustajat paikan päälle. Tervetuloa kaikki. Ja pieni hetki menee, kun asetellaan kaikille oikeanlaiset laitteet, jotta äänet kuuluu. Teillä on jo mikrofonit valmiina, niin aloitetaan sellaisesta, että tehdään semmoinen hyvin pieni, lyhyt, ytimekäs esittelykierros. Saatte esitellä, ketä edustatte ja ketä olette. Olkaapas hyvä. Aloitatko Anni vaikka sinä siitä? Kiitos ja kiitos kutsusta tulla tänään paneeliin asiantuntijana mukaan. Olen Anni Karppila, olen Suomen palliatiivisen lääketieteen yhdistyksen puheenjohtaja. Koulutustaustaltani olen lääkäri, geriatrian erikoislääkäri ja olen suorittanut palliatiivisen erityispätevyyden omassa työssäni. Vaikutan Keski-Uudenmaan hyvinvointialueella ja siellä vastaan sairaalatasoisesta hoidosta eli kotisairaalasta ja akuuttiosastotoiminnasta. Kiitos.
Hei vaan kaikille ja terveisiä Tampereelta. Olen Hanna Hävölä. Edustan tässä paneelissa hoitotyön näkökulmaa. Olen pohjakoulutukseltani sairaanhoitaja ja tällä hetkellä toimin Tampereella Pirkanmaan hoitokodin johtajana. Eli vaativan erityistason saattohoitoa tuotetaan sitten meillä saattohoitokodissa. Mä olen siis Saava-hankkeen edustajana ja mä olen Utriaisen Tukku, toimin Turussa Kaskenlinnan sairaalassa, joka on TYKSin yksi osasto, missä on palliatiivinen osasto ja saattohoitopotilaita myöskin. Moi, mä oon Elina Kiehelä. Ottaakohan tämä mun hengityksen tästä jotenkin? Mä kuulen itse ainakin sen jotenkin kovasti. Mä ajattelin, että me yritän laittaa tämän alaspäin. Mä oon psykologi. Olen toiminut pitkään kivunhoidossa ja nyt sitten myös saattohoidossa ja palliatiivisessa hoidossa Helsingin kaupungilla. Ja siitä roolista täällä sitten kommentoimassa. Olen Helsingin kaupungilla sekä osastolla että palliatiivisella poliklinikalla että kotisairaalan psykologina. Hyvää iltaa kaikille. Virpi Sipola ja työskentelen asiantuntijana kirkkohallituksessa. Mun koulutustausta on terveystieteen tohtori ja sairaalapappi. Ja työssäni koulutan meidän sairaalapappeja, mutta myös aika paljon terveydenhuollon henkilökuntaa. Ja henkinen ja hengellinen tuki palliatiivisessa hoidossa ja saattohoidossa on oikeastaan se osaamisalue, miksi istun tässä paneelissa. Hyvää iltaa kaikille. Etelä-Suomen syöpäyhdistys on yhdistys, mitä edustan. Neuvontahoitaja Satu Forström, sairaanhoitaja ja teen työkseni potilaiden ja läheisten kohtaamistyötä. Täällä HUS-syöpäkeskuksessa ja meidän alueyhdistyksessä on meitä neuvontahoitajia 5. Kiva olla täällä, kiitos kutsusta. Kiitos kaikille asiantuntijoille. Ja mulla olisi tässä, Anni, sinulle kysymys. Mä ajattelin, että mä sinulta kysyn sitä, että mikä sinun näkökulma on siihen, että miten sosiaali- ja terveydenhuollon palveluissa näyttäytyy potilaan yhtenäiset hoitoketjut? Kiitos. Tämä onkin moniulotteinen kysymys. Eli varmasti siihen vaikuttaa paljon se, että kenen näkökulmasta me tätä hoitoketjua tarkastellaan. Eli tarkastellaanko ehkä järjestäjien toimesta tai sitten työtä tekevien asiantuntijoiden toimesta tai katsotaanko sieltä potilaan tai läheisen näkökulmasta. Eli jos me ihan palveluiden järjestäjän näkökulmasta pohditaan potilaan hoitoketjua, niin meillähän on hyviä ohjaavia suosituksia ja selvityksiä siitä, että millä tavalla niin kun, hyvä, laadukas hoitoketju tulisi sitten valtakunnallisesti järjestää. Toisaalta me tiedetään, että tämän hetken tilanne on se, että hoitoketjut ja palliatiivinen hoito toteutuu eri tavalla eri puolilla Suomea. On alueita, joissa ollaan kehitystyössä ja palveluiden järjestämisessä hyvin, hyvin pitkällä, ja sitten on toisia alueita, joissa on ihan toisenlainen tilanne tai ollaan ehkä vielä siellä alkutekijöissä, että on hyvää niin kuin tahtoa ja henkilöstöä, mutta ei vielä ole tavallaan sitä hoitoketjua saatu jostakin syystä sitten alkamaan. Eli järjestäjän näkökulmasta varmasti niin kuin eri tavalla eri puolella Suomea. Sitten jos mä ajattelen meidän ammattilaisten näkökulmasta, niin ammattilainen yleensä tavallisesti työskentelee ehkä sitten jossain kohdassa sitä hoitoketjua. Silloin tulee merkittäväksi ja tärkeäksi se, että miten sen oman alueensa, oman hoitoketjun tuntee tai miten on verkostoitunut sitten ammattilaisena esimerkiksi sairaanhoitajana tai lääkärinä sitten sillä omalla alueellaan. Eli toisin sanoen sitä, että tietääkö kenen olla yhteydessä tai mihin pitää soittaa tai mihin lähete laitetaan, että miten se oma potilas, ketä ammattilaisena hoidan, niin mistä hän saa sen tarvitsemansa avun. Ja sitten sen näköpuoli tai näkökohtaa, että miten potilaalle sitten meidän järjestämät hoitoketjut näyttäytyvät, niin se on se kaikkein tärkein näkökulma. Eli voi olla, että meillä on
järjestäjän tai ammattilaisen näkökulmasta hyvin organisoitu hoitoketju, mutta sitten potilaalle se saattaakin näyttäytyä sekavana tai tietoa voi jäädä niin pimentoon tai tiedä, mitä pitäisi tehdä tai kenen ottaa yhteyttä. Ja silloinhan me voimme todeta, että silloinhan se hoidon jatkuvuus, hoitoketju ei toimi. Ja katkos voi tulla hyvin niin pienessäkin kohdassa. Luulen, että tässä paneelissa istuville ja varmasti monelle teistä yleisössäkin on tullut eteen tilanteita, että tuleekin jonkinlainen tiedonkulun-katkos tai hoidon katkos. Ja potilaan läheisten näkökulmasta ajattelen, että hoitoketjussa tärkeintä on se, että tietää, kuka minun hoidosta vastaa ja että potilas tietää, kenen olla yhteydessä saattohoitovaiheessa myös ihan ympärivuorokautisesti. Ja se on ehkä se meidän niin kuin ammattilaisen tärkeä tehtävä varmistaa, että tämä olisi tasapuolista sitten ympäri Suomen. Tai miltä teistä muista kuulostaa? Tuleeko teillä kommentteja tähän aiheeseen? Anna, ole hyvä. Joo, allekirjoitan kyllä ihan kaiken, mitä Anni sanoi. Kyllähän tietysti niin kun meillä Suomessa haastaa myöskin se, että meidän väestötiheys on hyvin erilainen eri puolilla maata ja se, että välimatkat, että jos ajatellaan, että ollaan täällä Ruuhka-Suomen alueella tai sitten mennään tuonne johonkin käsivarren Lappiin, niin se, että minkälaiset mahdollisuudet meillä on niitä hoitoketjuja koordinoida ja ylläpitää ja toisaalta se haastaa meitä myös varmasti miettimään vähän niin kuin se laatikon ulkopuolelta, eli kyllähän meillä Pohjois-Suomessa ja myöskin Itä-Suomessa on hyvin ansiokkaasti esimerkiksi kytketty ensihoitoa mukaan näihin niin kuin hoitoketjuihin ja palveluverkkoihin, että vähän sellaista ehkä niin kuin ennakkoluulotonta ajattelua kaivataan myös tähän. Ja kyllä mä pidän niin kuin äärimmäisen tärkeänä sitä, että potilas ja perhe ei koskaan saa jäädä tyhjän päälle. Eli juuri se, että se olisi mahdollisimman katkotonta. Mä muistan itse silloin 30 vuotta sitten, melkein kun on alalle tullut, niin syöpäpotilaan kohdalla saattoi olla niin, että ne parantavat hoidot päättyi ja todettiin, että no kun tulee ongelmia, niin olkaa yhteydessä omalääkäriin. Ja perheet sinnitteli kotona ja sitten oltiin jo siinä saattohoitovaiheessa, kun se yhteys tuli ja kaikki oli aivan levällään. Et ollaan me onneksi siitä tilanteesta tultu paljon eteenpäin, mutta kyllä meillä paljon tehtävää tässä vielä on. Nyt kun Hanna aloitit, niin oikeastaan näen, että voisit myös jatkaa. Eli minulla olisi nyt sulle se kysymys, että sanot, että edustat täällä sairaanhoitajia. Ja minkälaisena sä näet sitten sairaanhoitajan roolin osana sitä moniammatillista hoitoketjua ja edustat myös hoitokoteja, niin miten sä näet hoitokotien roolin tässä hoitoketjussa? Joo, jos vastaan ensimmäiseen kysymykseen ensin, eli siis sairaanhoitajan rooli, se on mun mielestä äärimmäisen tärkeä. Toki myös paitsi sairaanhoitajat, niin sit jos ollaan ikäihmisten, ollaan hoivan puolella, niin siellä työskentelee hyvin paljon lähihoitajia, jotka ovat kiinteästi yhteydessä sitten siihen palliatiivisessa hoidossa olevaan ihmiseen ja hänen läheisiinsä. Eli yhtä lailla se voi olla myöskin lähihoitaja, jolla on se merkittävä rooli siinä. Mä ajattelen, että hoitaja on se, joka kokoaa suuressa määrin sitä moniammatillista tiimiä yhteen. Hän kuitenkin elää niitä elämän loppuvaiheita sen asiakkaansa, potilaansa rinnalla, tutustuu siihen ihmiseen, hänen läheisiinsä, kuulee ne tarpeet, ne huolet, ne toiveet ja sitä kautta ehkä pystyy sitten hahmottamaan myös sitä, että minkälaista tukiverkkoa tämän kyseisen kuolevan ihmisen ja hänen läheistensä tueksi on tarpeen rakentaa. Palliatiivinen hoitotyö ei missään nimessä ole helppoa. Se haastaa ammattilaista valtavasti, mutta kyllä mä oon itse, koska pitkään olen ihan sitä potilastyötä tehnyt, niin kokenut, että se on myös äärimmäisen antoisaa työtä ja se saa meidät ammattilaiset ehkä vielä vähän niin kuin aina yrittämään sitä, että ylitetään itsemme, jotta sitten se, mistä Heli hyvin puhuu, se mahdollisimman hyvä elämänlaatu ja se semmoinen luottamus siihen, että mua ja mun perhettä kannatellaan tässäkin hankalassa tilanteessa, niin että se säilyy. Saattohoitokodeilla on tietysti sillä lailla meillä Suomessa merkittävä rooli, että saattohoitokodit on niitä uran uurtajia ollut silloin, kun saattohoitoa on
80-luvun loppupuolella Suomessa lähdetty kehittämään. Ja tällä hetkellä se vaativan erityistason osaaminen on paljon meillä saattohoitokodeissa ja tietysti sitten myöskin niin kuin palliatiivisissa keskuksissa. Ja ehkä mä ajattelen, että se semmoinen tavallaan niin kuin esimerkki siitä, että mitä se kuolevan ihmisen kokonaisvaltainen hyvä hoito voi olla, mitä kaikkea me halutaan tehdä siinä vaiheessa, ja se, että saattohoito on ennen kaikkea elämää. Me puhutaan paljon kuolemasta ja kuoleman läheisyydestä, se on meidänkin talossa arkipäivää, mutta mä sanon aina, että meidän talo on ennen kaikkea elämäntalo. Eli jotenkin se, että miten se mielekkyys tuodaan niihin elämän viimeisiin päiviin, mä näen, että siinä on saattohoitokodeilla tärkeä tehtävä. Toki myös me ollaan mukana tutkimus-, koulutus-, opetustoiminnassa ja esimerkiksi meillä Pirkanmaalla on rakentunut toiminta niin, että Pirkanmaan hoitokoti toimii Pirkanmaan palliatiivisen keskuksen sidosyksikkönä, eli meillä se yhteistyö on tosi tiivistä, vaikka itsenäinen oma toimijamme edelleen toki ollaankin. Kiitos Hanna. Nostit tärkeitä näkökulmia ja myös tämän moniammatillisuuden näkökulman. Ja näkisin, että nyt voisi olla luontevaa sitten kuulla myös psykososiaalisen tuen edustajalta, että minkälaisena sinä näet psykososiaalisen tuen ammattilaisen roolin tässä potilaan kokonaisvaltaisessa ja läheisen kokonaisvaltaisessa tukemisessa. Tuossa tuli aikaisemmissa puheenvuoroissa myös hyvin esiin ja Helilläkin aikaisemmin se nimenomaan se yksilöllinen hoito ja mä ajattelen, että se potilaan kokemuksen kautta niin oikeastaan sen hoidon suunnittelu ja toteuttaminen ja myöskin läheisten tilanteen ymmärtäminen, niin näkisin, että yksi aika iso osa psykososiaalista hoitoa toki on ihan tällaiset vastaanotot, mitä eri psykososiaalisen tuen ammattilaiset, joita voi olla eri ammattilaisia, niin voi pitää, joka voi olla ihan kriisihoitoa. Usein se, että ihmisen sairaus johtaa kuolemaan, voi olla jopa elämän suuri kriisi, joko itselle tai läheisille. Ja voidaan olla hyvinkin siinä ihan niin kuin shokkivaiheen, alkuvaiheen tilanteessa. Ja sitten toisissa tilanteissa voi olla niin, että ihminen onkin jollain tavalla jo asiaa hyväksynyt ja se nostaa esiin erilaisia muita teemoja pohdittavaksi. Voi ajatella, että silloin ehkä on enemmän tällaiset niin kuin terapeuttiset menetelmät riippuen sitten ammattilaisesta käytössä. Ja ehkä hyvä muistaa, mä ajattelen jotenkin, että tässä nimenomaan ajattelen, että palliatiivisessa saattohoidossa on usein kysymys kuitenkin ihan terveistä reaktioista. On ihan normaalia, että ihminen reagoi nimenomaan sairauteen ja erilaisiin oireisiin ja luopumiseen voimakkaastikin. Mutta yritetään auttaa sen nimenomaan näiden tunteiden ja ajatusten kanssa selviämään ja saamaan mahdollisimman hyvä elämä samoin niin kuin myös näille läheisille, että niin kuin yritetään auttaa sitä, että pystyy nauttimaan siitä jäljellä olevasta elämästä. Mutta sitten tämä nyt on ehkä riippuen vähän sit psykososiaalisen tuen ammattilaisesta, että tämä on sitten enemmän ehkä psykologin näkökulmasta. Ajattelen, että itse se, miten itse toimin noissa eri työryhmissä, niin ajattelen, että yksi rooli on myöskin se, että psykologit tunnistaa ja myöskin sanottaa ääneen erilaisia psykologisia ilmiöitä henkilökunnalle, jotka lisää sitten myöskin mahdollisuuksia toteuttaa hoitoa, niitä ilmiöitä ymmärtäen ja ne huomioon ottaa, jotka nimenomaan voi olla tällaisia potilaan tai läheisen kokemukseen liittyviä asioita, yksilölliseen tilanteeseen liittyviä, sitä kautta pystytään huomioimaan hyvinkin yksilöllisesti potilaan hoitoa. Kiitos. Ja moniammatillisuus on keskeistä, joten ajattelin seuraavaksi Kirpi kysyä sinulta, minkälaisena sinä näet sairaalapapin näkökulman ja roolin tässä ketjussa? Joo, kiitos. Aika luontevaa jatkaa tästä psykososiaalisen tuen jälkeen. Eli oikeastaan sairaalasielun hoito, eli se työ, mitä sairaalapapit tekee, niin se on siis osa potilaan ja läheisen psykososiaalista tukea. Ja sairaalapappien se erityisosaamisen alue on nimenomaan näissä henkisissä ja hengellisissä teemoissa. Ja mä itse ajattelen, että se oikeastaan tärkeimpiä juttuja, mitä se pappi voi siellä tarjota potilaalle ja läheiselle, on se, että hänellä on mahdollisuus olla läsnä potilaan luona, tarjota tila niille asioille, joista potilas juuri sillä hetkellä haluaa keskustella. Eli potilas määrittelee ne keskusteluteemat. Se sairaalasielunhoito on siis palveluita, kirkko pitää yllä.
Se perustuu hyvinvointialueiden ja seurakuntien sopimuksiin ja se on tarkoitettu ihan kaikille potilaille ja läheisille. Eli ei tarvitse olla erityisen hengellinen, mutta voi olla ihminen, jota kiinnostavat hengelliset tai henkiset teemat. Usein sairaalapapin kanssa puhutaan niistä merkityksen ja tarkoituksen kysymyksistä. Eli siitä, mikä elämässä on ollut tärkeää, ketkä on ollut niitä rakkaita ja tärkeitä ihmisiä. Puhutaan siitä eletystä. Sairaalapappi saa kuulla sitä elämän tarinaa. Niitä kysymyksiä, jotka mietityttävät, ehkä vaivaavat. Usein puhutaan myös läheisistä. Moni potilas on huolissaan siitä, miten läheiset selviää. Sairaalapappi on myös sitten sellainen ihminen, että se keskustelu on luottamuksellista. Eli hän ei kirjaa niitä sisältöjä niihin potilaan asiakirjoihin. Mutta hirmu tärkeää on se, että hoitohenkilökunta kartoittaa niitä potilaan henkisiä ja hengellisiä tarpeita, jotta hän myös saisi sitä tukea. Sitten on niitä ihmisiä, jotka toivovat, että he saisivat ehtoollisen tai että heidän kanssaan rukoillaan. Ja se on sitä sairaalapapin työtä. Mutta hän on myös sitten läheisiä varten. Hän voi olla läsnä siinä kuoleman hetkellä, tukea surussa. Ja hän on myös henkilökunnan tukena. Eli voi käydä tällaisia vaikeiden hoidollisten tilanteiden purkutilanteita henkilökunnan kanssa, kouluttaa. Hän on myös asiantuntija erilaisissa uskonnoissa ja huolehtii siitä, että potilas saa oman vakaumuksen mukaista tukea. Ehkä tämän tyyppisiä ajattelen, että siinä palliatiivisessa ja saattohoidossa, niin nämä on niitä sairaalapapin työtehtäviä ja ehkä se osaaminen, mitä hän voi tuoda siihen hoitoon. Kiitos. Kiitos Virpi. Nyt ollaankin keskusteltu oikeastaan tässä paneelissa aika paljon järjestelmän näkökulmasta. Ja haluaisinkin seuraavaksi kysyä sinulta Tuula meidän vapaaehtoistoiminnan edustajana, että mikä sinun näkökulma on siihen, että minkälaisena sinä näet tämän vapaaehtoistyön roolin osana potilaan hyvää hoitoa? Kiitos kysymästä. Mä näen vapaaehtoisen roolin aika monenlaisena, niin kuin siinä ensimmäisessä puheenvuorossa tai tässä ympyrä, mistä pidettiin se puhe, niin tavallaan siinä oli tosi monta semmoista osa-aluetta, missä vapaaehtoinen on tekemisissä, mutta kun mä teen vapaaehtoistyötä siellä sairaalassa, niin siellä oli myös niitä asioita, mihin mun ei tarvitse kiinnittää mitään huomiota, eli hoitohenkilökunta hoitaa potilasta, lääkärit hoitaa, hoitajat hoitaa, mutta ne kaikki muut on siellä sellaisia juttuja, missä vapaaehtoinen on tekemisissä, kun tässä oli ensimmäisessä puheenvuorossa siitä kysymys, että siellä niin kuin ajatellaan, että meillä on tämä selkeä tämä kaikki tiedonanto ja tämmöinen viestintä, niin joskus potilaan näkökulmasta se ei olekaan ollenkaan ollut selvää ja meillä on paljon ihmisiä, jotka ei kehtaa tai ne ei uskalla ja varsinkin kun on se valkoinen takki lääkärillä niin kysellä asioita, niin sitten ne tavallaan kysytäänkin vapaaehtoiselta ja sitten vapaaehtoisena voi kysyä luvan, että saanko viedä sen asian eteenpäin, koska ne painaa sitten niitä ihmisten mieliä tosi paljon ja niistä tulee, niin ne on sellaisia asioita, sitten siellä voi olla raha-asioita, että sosiaalityöntekijät ei ole vaan ymmärretty pyytää paikalle, vaikka semmoisen saa, taas voi olla hoitohenkilökunnan kanssa yhteydessä, ei ole kehdattu pyytää pappia paikalle ja taas sitten vapaaehtoinen voi ilmoittaa hoitohenkilökunnalle. Niin tämä vuorovaikutus tavallaan, että itse ainakin koen, että vapaaehtoisena sillä on tosi iso merkitys, että siellä niin kuin kokonaan sairaalaympäristössä on otettu vapaaehtoinen sillä tavalla, että ilman niitä mulla ei ole samoja uniformeja, niin mä voin silti, mä oon niin kuin tärkeä henkilö siellä ja mä voin mennä sanomaan näistä asioista kaikille, eikä kukaan väheksy mua. Ainut, mitä itse tietenkin toivon, että mä vuoden aikana jokaiselle esittelen itseni, että mun nimi on Tupu ja mä saattohoidon vapaaehtoinen Saava-hankkeesta, niin kukaan ei ole siellä osastolla kertonut minulle omaa etunimeä. Erittäin hyvä näkökulma ja otetaan kaikki tästä me palvelujen järjestäjien edustajat kyllä koppia niin linjoilla kuin täällä paikan päälläkin. Että näen tässä siis sen näkökulman, että nähdään, että ollaan aidosti yhteisö. Silloin jos me nähdään, että ollaan aidosti yhteisö, silloin me olemme kaikki sen jäseniä ja kaikilla jäsenillä on nimet. Että ehkä siinä mielessä
erittäin hyvin istuu tähän tämän päivän teemaan tämä kommentti. Ja yhden asian vielä haluaisin sanoa, että sit sä oot vapaaehtoisena, niin moni ajattelee, että saattohoidot siellä vaan kuolemasta puhutaan, niin siellä ei todellakaan puhuta vaan kuolemasta, vaan siellä puhutaan ennen kaikkea elämästä, että se kuolema ei ole siellä se pääasia läheskään aina, että itse asiassa harvemmin. Kiitos. Ja nyt olemme täällä tämän päivän aikana kuulleetkin useamman kerran, että järjestöillä ja kolmannella sektorilla on hirveän tärkeä rooli, jotta pystytään tämä koko ketju takaamaan. Niin esittäisinkin sinulle kysymyksen, että minkälaisena näet yhdistysten ja järjestöjen roolin osana tätä hyvää palliatiivista hoitoa? Joo, kiitos vaan. Tämä onkin helpommin sanottu kuin tehty, että lyhyen tiivistää tämän, mutta haluan ensin aloittaa sillä, että meitä syöpäjärjestöjen alaisia alueyhdistyksiä on 12 Suomessa ja itse edustan tosiaan Etelä-Suomen syöpäyhdistystä. Lisäksi syöpäjärjestöillä on 5 potilasjärjestöä valtakunnallisesti sekä valtakunnallinen neuvontapuhelin, jossa vastaavat kollegani kaikkiin puheluihin, jotka koskettavat syöpään sairastunutta tai heidän läheisiään. No me alueyhdistykset, meitä siis on 5 neuvontahoitajaa. Me tarjotaan tämmöistä matalan kynnyksen maksutonta neuvontaa ja tukea hoitopolun jokaisessa vaiheessa niin sairastuneelle kuin läheisille ja myös tässä palliatiivisen ja saattohoidon vaiheessa, jossa me nähdään just tärkeäksi, että se perhe ja läheiset saa myös paljon keskustelutukea ja apua erilaisiin kysymyksiin ja huoliin. Siellä on paljon ajatuksia, tunteita, huolia, pelkoja, ennakkosurua, josta meidän kanssa voi keskustella ja myöskin saada tietoa, mitä tarkoittaa palliatiivinen hoito. Ja monesti se nähdään se palliatiiviseen hoitoon siirtyminen, että se on ikään kuin saattohoito ja sitähän se ei tarkoita. Potilas voi elää vuosia palliatiivisen hoidon tuella ja laadukasta hyvää elämää. Tässä me tuetaan ihmisiä näissä erilaisissa kysymyksissä ja huolissa. Ja meitä neuvontahoitajia voi lähestyä ihan itse puhelimella ajan varaamalla tai meidän syöpäyhdistyksen puhelinneuvonnan kautta, josta voi varata ajan. No meidän työn tukena on valtava joukko myös vapaaehtoisia, eli meillä on ensiksikin tämmöisiä paikallisia yhdistyksiä, paikallistoimijoita, eli pieniä yhdistyksiä meidän ison alueen yhdistyksen sisällä, ja siellä vapaaehtoistoimijat järjestävät upeaa virkistys- ja harrastustoimintaa siellä lähialueen sairastaville ja heidän läheisille. Ja nimenomaan semmoista arjessa jaksamista tukevaa ja semmoista toivoa ja hyvää mieltä ylläpitävää toimintaa. Ja sinne ovat tervetulleita kaikki uudet vierailijat. Sitten meillä on iso joukko vertaistukihenkilöitä, jotka ovat koulutettuja, yleensä itse syövän sairastaneita tai heidän läheisiä, ja meillä on heidän yhteystiedot lupa antaa, ja sitten meillä on erilaisia vertaistukiryhmiä ja luentoja, ja myös Teamsillä toimii valtavan hyvin esimerkiksi vertaistukiryhmät, ja esimerkkinä vaan, että läheisille, jonka omainen sairastaa pitkäaikaista syöpää, niin on tämmöinen tukiryhmä ja toteutuu ihan hienosti etänäkin, ja siinä läheisten se semmoinen kokemus siitä, että he eivät ole tilanteen kanssa yksin, he saa tukea omiin tunteisiin ja siihen, että minkälaista heidänkin hyvä elämä voi olla, vaikka läheinen sairastaa parantumatonta syöpää. Että hyvin monia asioita meidän kanssa voi keskustella ja meillä löytyy monenlaista ryhmätukea ja kursseja ja me ohjataan näissä kaikissa asioissa, jos läheinen tai potilas ottaa meihin yhteyttä, että tervetuloa vaan kysymään, jos on, missä voimme auttaa. Kiitos paljon. Ja nyt ollaan oikeastaan kuultu vähän eri tahojen näkökulmia, mitä tämä tarkoittaa olla palanen sitä hoitoketjua. Nyt minulla olisi teille kaikille yhteinen kysymys, johon toivon, että
voitaisiin käydä pikkusen keskustelua. Eli mikä olisi teidän oma ydinviesti, että miten päästään siihen tilanteeseen, että me voitaisiin yhteistyöllä moniammatillisesti yhteisönä mennä kohti hyvää palliatiivista hoitoa. Kuka haluaa aloittaa? Siellä Satu nosti käden ensin ja sitten Virpille puheenvuoro. Kun mä oon ollut viimeisenä, niin nyt mä aloitan. Niin heti tässä, kun on tämä puheveripuli nyt päällä, niin jatkan sitten, että kyllä se hyvä palliatiivinen hoito on mielestämme semmoista kokonaisvaltaista turvaa ja ajantasaista tietoa tuovaa ja tukevaa hoitoa sairastuneelle ja läheisille. Ja se tieto ja tuki, jotta se tulee oikea-aikaisesti ja myöskin semmoinen, mihin voi varautua eri vaiheissa läheiset ja sairastava itse, niin sellainen on tärkeä. Ja myöskin sen tiedon, että saa yhteyden hoitoyksikköön ja me yhdistykset ollaan täydentävänä, tuetaan sairaaloiden työtä ja julkisen terveydenhuollon työtä, että yhteistyöllä yritetään auttaa sairastuneita ja läheisiä. Eli kolmannen sektorin mukanaolo on myöskin se jossa toteutuu se hyvä palliatiivinen hoito. Yhdessä olemme enemmän. Kiitos. Ja Virpillä oli seuraava puheenvuoro. Joo, kiitos. Jotenkin ajattelen, että tässäkin on tänään kuultu siitä, että on siis palliatiivista ja saattohoitoa on paljon kehitetty, mutta työtä riittää. Ja niitä kohtia, missä pitäisi vieläkin parantaa, niin mä ajattelen, että me tarvittaisiin kyllä saattohoitolakia Suomeen. Sitten me ehkä saataisiin näitä toimia vähän niin kuin kuuluu. Tuulalla ole hyvä. Joo, näin vapaaehtoisen näkökulmasta mä ehkä näen sen sillä tavalla, että siellä otetaan että myös niin kuin tuossa tuli puhetta syöpäsäätiöltä, omaiset on tosi isossa roolissa myös niin kuin vapaaehtoistyössä, että siellä sairaalassa mä kohtaan myös omaisia ja se on valtavan suuri merkitys niille omaisille myös, että siellä on joku sellainen, mikä on tavallaan sen hoidon ulkopuolella, joille he voi niin kuin puhua. Ja toivottavasti tämä jossain vaiheessa tulee myös sellaiseksi tämä saattohoidon vapaaehtoistyö, että tätä voidaan tehdä ihmisten kotona myös, koska niin monet kysyy aina multa, että tuuthan sä sitten kotiin, ja koska monet vielä käy sitten kotona ja ovat kotona vaikka kuinka pitkiä aikoja, niin sitten, että tuuthan sä sitten kotiinkin ja voitko sä tulla kotiin. Ja mä joudun aina sanomaan, että kun mä en voi tulla. Ja se on tosi surullista. Ole hyvä. Mä sanoisin vielä jatkona tuohon saattohoitolakiin, ajattelisin, että olisi tosi tärkeää se, mikä tuli täällä aikaisemminkin esille, että tämä ei ole helppoa työtä ja niin kuin kenelle tahansa mä ajattelen, että hän tarvitsee koulutusta ja sitä osaamista on, niin kuin, ja koulutusta on olemassa, mutta se, että se mahdollistettaisiin ihmisille, jotka tekee tämän työn parissa töitä, niin ajattelen, että sen saattohoitolain turvi voitaisiin myös sitä turvata, että saataisiin riittävästi kouluttautuneita, sitoutuneita ihmisiä tekemään tätä arvokasta työtä. Kiitos. Ja Anni, olinko näkevinäni pienen vilkutuksen? Joo, mielelläni komppaan edellisiä, eli ajattelen myös, että meillä on hyvät suositukset ja ohjeet ja näkemys siitä, että mitä on hyvä laadukas palliatiivinen hoito, mutta että me pääsemme tosiasiallisesti sen toteuttamaan ja että tasapuolisesti koko Suomessa toteutuu, niin me tarvitsemme sen lainsäädännön turvaksi. Tänä vuonna hyvinvointialueet ovat aloittaneet toimintansa ja ollaan tilanteessa, jossa niin kuin tulee pohdittavaksi, että mitä asioita pystytään toteuttamaan ja ajattelen, että tarvitsemme sen lainsäädännön turvaa myös hyvän palliatiivisen hoidon ja saattohoidon tueksi ilman muuta. Ja ehkä sitten se, että se hyvä hoito lähtee siitä, että mikä se ihmisen potilaan omat toiveet ovat. Että me muistamme niin kuin lähteä suunnittelemaan sitä hoitoa ja kokonaisuutta ihmisen omien toiveiden lähtökohdasta. Ja edellisissä puheenvuoroissa kerroitte myöskin siitä, että me olemme, kun me teemme töitä moniammatillisesti, niin meissä on voimaa, sitä yhteisön voimaa ja myöskin silloin me tuemme toisiamme.
Eli myös se, että ammattilaiset olemme toinen toistemme tukena, niin pääsemme myöskin sitten tärkeää työtä tehdä. Pidän sitä myös hyvin arvokkaana. Ja Hannalle annan nyt viimeisen puheenvuoron. Sitten Kiitos. meillä on aika päättää. Tietysti olen täysin samaa mieltä edellä puheenvuoron käyttäneiden kanssa tämän lain tarpeellisuudesta ja olen tosi iloinen siitä, että meidän yhdistykset, palliatiivisen lääketieteen yhdistys ja palliatiivisen hoidon yhdistys on tätä lakiasiaa myöskin omilla kannanotoillaan olleet tässä edistämässä. Kyllä mä näen niin kuin hirveän vahvana nimenomaan sen osaamisen vahvistamisen, eli mikä on meillä täydennyskoulutuksen meidän niin lääketieteen kuin hoitoalan peruskoulutuksen curriculum. Sitä on EduPal-hankkeessa vuosien varrella edistetty ja FinPal-hankkeessa tähän paneudutaan tällä hetkellä myös, mutta se, että meillä olisi tosiaan niitä ammattilaisia, meillä olisi sitä asiantuntijuutta, meillä olisi sitä verkostoa, jolloin ne ammattilaiset voisivat sitä tietoa ja sanoisinko jopa vertaistukea jakaa toisille. Kyllä sen merkitys on tosi tärkeä. Plus sitten se, että mun mielestä me tarvitaan enemmän keskustelua kuolemasta ihan yleisellä tasolla. Me ollaan vähän vieraantuneita siitä, vaikka kuolema on mediassa esillä ihan joka päivä eri muodoissa, mutta sitten kun se koskettaa meitä henkilökohtaisesti, niin me ei olla valmiita sitä kohtaamaan. Et jotenkin on se sitten se Death Cafe, tai me tuossa Helin kanssa jo ideoitiin, että jos olisi kansalaisopiston peruskurssi kuolemasta ja saattohoidosta, niin sille voisi olla tilausta. Että oikeasti niin se on asia, joka koskettaa meitä joka ikistä. Ja mitä me omalla kohdallamme ja meidän läheisten kanssa yhdessä voitaisiin siihen valmistautua, niin sitä rohkeata puhetta me tarvittaisiin. Kiitos Anna. Tämä on erittäin hyvä päättää. Kiitän kaikkia meidän upeita panelisteja. Toitte omissa puheenvuoroissanne minun mielestä äärimmäisen hyvin esille ja kiteytitte sitä asiaa, mitä ollaan tämän päivän aikana puhuttu. Sitä, että yhteisönä ja moniammatillisena tiiminä me voidaan yhdessä luoda sitä hyvää palliatiivista hoitoa. Ja me tarvitaan tietoisuutta, me tarvitaan kaikille kansalaisille lisää tietoa siitä, mitä on palliatiivinen hoito, mitä on saattohoito, mitä on kuolema ja kuoleminen, jotta me saataisiin ehkä myös hieman sitä pelon verhoa raotettua ja niin tuotua sitä palliatiivisen hoidon mahdollisuuksia ihmisten pariin ja ihmisille ulottuville. Ja mä olen sairaanhoitajana ja palliatiivisen hoidon tutkijana ja kehittäjänä ja opettajana erittäin iloinen tästä tilaisuudesta, koska tämä on myös yksi, tämä nyt ei ole Death Cafe eikä tämä nyt ollut se kansalaisopiston kurssi, mutta siitä huolimatta me ollaan tavoitettu teitä kansalaisia ja toivon mukaan te olette saaneet tietoa siitä, mitä palliatiivinen hoito ja saattohoito, mitä mahdollisuuksia sillä on, miten me voitaisiin asiaa yhdessä edistää ja myöskin sitä, että miten tärkeä rooli meillä kaikilla, olimme sitten ammattilaisia tai kansalaisia, on palliatiivisen hoidon toteuttamisessa ja hyvän kuoleman mahdollistamisessa. Erittäin iso kiitos ja ehdotan suuria aplodeja meidän asiantuntijoille.